No niin, moikka. Tervetuloa taas Turvakästin pariin. Ensimmäisenä tärkeänä juttuna tietenkin se, että muista tilaa Turvakästin YouTube-kanava. Tuosta alta tähän tulee taas bling, semmoinen hieno painike, sekä laita meidät seurantaa Spotifyssa ja muista myöskin painaa se 5 tähteä sieltä. Se antaa hienon mahdollisuuden näkyä ja kuulua yhä useammalle. Tuttuun tapaan turvallisuusalan ammattilaiset, reserviläiset ja kamppailijat varustaa ja vaatettaa totalshop.fi. Käykää myös katsomassa tuolta Totalin sivuilta osoitteesta totalshop.fi. Siellä on tosiaan hienoja kampanjoita reserviläisille. Tällä hetkellä useiden reserviläistuotteiden hinta -40%. Ja se on Totalshopin tapa sitten auttaa suomalaisia reserviläisiä varautumaan ja varustautumaan nykyisessä maailman tilanteessa. Ja alennus tosiaan kestää niin kauan kuin maailmantilanne sitä edellyttää tai niin kauan kuin niitä tuotteita on sitten mahdollista myydä näin edullisesti. Tässä jaksossa tullaan keskustelemaan tärkeistä teemoista, tavoitteiden saavuttamisesta, unelmatyöstä, uupumisesta, äänityöläisenä työskentelystä ja monesta muustakin mielenkiintoisesta jutusta. Vieraaksi Turvakästin penkkiin on tänään saapunut yksi Suomen parhaista urheiluselostajista, ainakin omasta mielestä, Saukkolan Toni, ja myöskin Helsinki Superskunks legenda, vai alumni, kummalla mennään. Toni on selostanut useat arvokisat jalkapallossa sekä tullut myös monille tutuksi Maikkarin liigaselostajana myöskin. Tervetuloa mukaan, Toni. Mitä Kiitos kutsusta, Aleksi. Hyvä kuuluu. Tervehdys kaikille katselijoille ja kuulijoille. Hyvä kuuluu. Tässä on nyt vähän niin kuin sanotaan vajat 2 viikkoa viettänyt kesälomaa ja tullut tehtyä kaikkea muuta kuin katsottu urheilua. Tehnyt ihmiselle ihan hyvää tässä vaiheessa elokuuta. Joo, just näin. Sulla oli olympiarupeama tuossa takana, miltä homma tuntui ja mitä kaikkea tuli touhuttua. Joo, no tuossa oli siis Putiksen EM-kisojen jälkeen tuli tämmöinen, tai oikeastaan sen aikana kysymys, että kiinnostaako lähteä tähän olympiaprojektiin selostajana mukaan. Mulla oli siis sulkapalloa, reilut 10 lähetyspäivää ja siihen muutama naisten miesten jalkapalloturnauksen ottelu. Että mielenkiintoinen kokemus. Sulkapallo itselle ennen tätä kesää käytännössä täysin uusi laji. Että siihen tietysti liittyy paljon uuden opettelemista ja lajiasioiden sisäistämistä. Ja no jälkikäteen sanottuna tai katsottuna voi sanoa, että ihan ok meni. Ja totta kai iso kiitos tässä vaiheessa vielä Ville Longille, joka siinä asiantuntevasti entisenä ammattilaispelaajana, valmentajana oli vieressä, ei nyt korjailemassa omia virheitä, mutta ainakin jollain tasolla johdattelemassa itteeni oikeaan suuntaan. Et oli todella mieluisa kokemus ja sanotaan, että itsestä ainakin tuli kyllä semmoinen erittäin suuri huippusulkapallon fani tai ystävä. Joo, just näin. Toi on varmaan hienoa, että pääsee just tekemään monipuolisesti, vaikka varmasti niin kuin se haaste on siinä, että jos joutuu sinne syvään päätyä ja joutuu semmoisen lajin pariin, tai päätyy ehkä enemmänkin, ei sanota, että joutuu, että tulee paljon sitä uutta opittavaa sitten verrattuna niihin normilajeihin, mitä sitten tulee selostettua, että vaikka sullakin se futis ja lätkä siellä aika vahvasti taustalla on, niin sitten just sulkapalloa ja beach volleytakin on tullut aiemmin. No sitä oli 3 vuotta sitten Tokion olympialaisissa. Silloin mä olin yksin siinä ilman kommentaattoria. Oikeastaan se oli vähän niin kuin, en sano, että elinehto, mutta yksi vaikuttava asia oli se, että miksi mä tähän suostuin, oli se, että Ville Long tuli mukaan, että löydettiin aika hyvä kemia siihen. Ja toisi ehkä sitten, kun mainitsit just jalkapallon jääkiekon, molempia on tullut harrastettua ihan pienestä pitäen, niin uskallan tässä vaiheessa niin kuin jo väittää, että on niin kuin jonkinnäköinen ymmärrys lajeista tullut ihan jo se pelkästään oman pelaamisen kautta, mutta sitten ehkä tässä niin kuin sulkapallo, uusi laji, aikaisemmin tullut muitakin lajeja niin kuin tarjolle, että mitä olisi voinut lähteä selostamaan, niin sitten on vaan kylmästi joutunut toteamaan sen itselleen, että nyt ei ole riittävästi valmistautumisaikaa, en ole riittävän zonessa tässä lajissa, niin sitten ei ole tullut silloin lähettyä. Mutta näin jälkikäteen oikeasti voi sanoa, että on aika niin kuin tietyllä tavalla onnellinen, että suostuin tähän sulkapalloselostajan pestiin. Että se oli vain ja ainoastaan mieluisa kokemus. Kyllä, just näin. Joo, ja kyllä varmasti niin kun, jos ajattelee sulkapalloa näin niin kun
satunnaisharrastelijan näkökulmasta, niin ei välttämättä ehkä ne kaikki taktiset jutut tuu sieltä ensimmäisenä vastaan tai muuta, niin sitten kun pääsee oikeasti asiantuntijan kanssa tekemään sitä, jolla sitten niin kuin tausta on, niin kuin tuossa aiemmin ennen äänityksiä mainitsit, että kaveri kuitenkin olympialaisissa itsekin ollut mukana pelaajan roolissa, niin kyllä se on aika hieno kokemus varmaan siinäkin mielessä. Joo, maailman rankingin listalla siellä 21 parhaimmillaan 2 olympialaiset. Ja niin, no varmaan sulkapallo ehkä samalla tavalla kuin pesäpallo, se on monelle tuttu. No pesäpallo tietysti koulun liikuntatunneilla, mutta sulkapallo varmaan aika moni on niinku mökkisulkista pelannut, mutta itsellekin se oli oikeastaan se ainut kontaktilaji muutamaa harrastusvuorokertaa lukuun ottamatta, mutta kyllähän tuossa aika paljon tuli asioita opittu ihan pelkästään jo sillä, että kuuntelin mitä Ville Long lajista kertoi. Just näin. Aivan varmasti juuri näin. Päästään varmasti paljon puhumaan siitä, että miten olet päätynyt selostajaksi ja näin, mutta lähdetään vaikka ihan sieltä, että mistä kaikki alkoi. Eli mikä on sut alun perin vienyt urheiluselostamisen maailmaan? Toi on laaja kysymys. Mä ehkä lähtisin avasta sitä kautta, että selostaminen ei ole mulle koskaan ollut mikään semmoinen haaveammatti tai unelma-ammatti. Se mun haave oli tulla ammattilaisurheilijaksi jalkapallosta tai jääkiekossa. Sitten vanhempana, sanotaan teiniäs, mä kiinnostuin aika paljon poliisiammatista ja kävinkin aikanaan yli 10 vuotta sitten Santahaminan varusmiespalveluksen suorittamisen jälkeen Polamkin testeessä Tampereella. En päässyt ekalla kerralla, en ole toista kertaa hakenut, mutta ehkä se, mikä mut on sitten niinku selostajaksi tuonut, niin kyllähän siihen on vaikuttanut se, että mä oon niinku lapsesta lähtien ollut kiinnostunut urheilusta ja ensimmäiset ehkä semmoiset askeleet selostamisen suuntaan tapahtui just niin kuin lapsena, kun koulupäivän jälkeen heitti sen repu siihen eteeseen ja meni omaan huoneeseen pelaa pleikkaria, FIFA tai NHL. Ja sitten siihen asti, kun vanhemmat tai pikkuveli tuli himaan, niin sitten yksi huoneessa selosteli niitä pelejä, mitä siinä pelasi. Mutta eihän se koskaan ollut mulle semmoista, että mä tein tätä nyt sillä ajatuksella, että musta tulee aikuisena sitten isona ihmisenä ammattiselostaja. Mutta se oikeastaan se lähtölaukaus sitten sanotaan tapahtui 10 vuotta sitten. Et 2014 mä olin siinä armeijan jälkeen, pääsin sieltä 2011 vuoden jälkeen pois. Mä olin miettinyt aika pitkään, että mitähän tässä niin oikeasti voisi tehdä. Et mä olin siihen asti tehnyt työelämässä muuttomiehen hommia, olin catering-firmassa kuskina, vein Toyota Jariksella ruokaa tuolla firmoille pääkaupunkiseutuun ympäri. Kaiken näköisiä tämmöisiä niin sanottuja duunarihommia, mistä nautin suuresti, mutta sitten mä aloin miettiä, että olisikin ehkä kiva miettiä jotain. Aloin miettiä, että voisiko lähteä opiskelemaan jotain oikeaa tutkintoa ylioppilastutkinnon lisäksi. Niin sitten oikeastaan 2014 tai 2013 loppupuolella tuli jo itselle vanhan naapurin kautta ilmi tämmöinen, että hei, tää on olemassa tämmöinen Laajasalon opisto Itä-Helsingissä, jossa on siis mediakoulu, siellä on erinäköisiä linjoja, on radiotoimittajalinjaa ja sitten siellä oli urheilutoimittajalinja, mikä tietysti itteeni kaikista niistä vaihtoehdoista eniten resonoi. Ja sitten päätin laittaa hakemuksen sinne. No sanotaan, että melkein kaikki, ketä sinne hakee, niin varmaan pääsee, koska kyseessä on maksullinen koulu. Totta kai jos yhtenä vuotena on paljon hakijoita, niin ei varmaan nyt yli iso luokkaa haluta ottaa. Mutta se oli se lähtölaukaus. Ja siinä vaiheessa, kun mä menin sinne kouluun, niin totta kai yksi ajatus oli, että sen kouluvuoden aikana mä jollain tasolla perehdyn tai syvennyn enemmän selostamiseen. Mutta se vuosi oli todella opettavainen ja oikeastaan se lähtölaukaus sit kunnolla siihen selostamisen suuntaan oli se, että kun mä pääsin aika nopeasti tämän kouluvuoden aikana Helsingin IFK-jalkapallojoukkueelle töihin. Ja IFK Football pelasi silloin ykköstä, toiseksi korkeinta sarjatasoa. Ja sen vuoden tai kauden päätteeksi IFKhan nousi Veikkausliigaa ekaa kertaa seurahistoriansa aikana, niin mä pääsin vähän niin kuin siinä vanavedessä sit jatkamaan näitä mediatöitä. Että meitä oli minä ja Nevalaisen Jere, juuri mainitsit Helsingin Superskanksin, niin Jeren kanssa tehtiin pitkään siinä kimpas töitä jo kouluvuoden aikana, mutta myös IFK:n parissa. Ja se, mikä meidät molemmat sinne IFK:hon vei, oli se, että Kalle Sotka, mun entinen yläaste luokkakaveri jo Vantaalta, niin hän pelasi silloin IFK:ssa. Ja se Kalle kysyi sitten, että hei, me tarvittaisiin tämmöistä otteluraporttien ennakoiden kirjoittajaa, matsikuvaajaa, että kiinnostaisiko teitä tämmöinen homma. Ja se kouluvuoden aikana, niin kun se ajatus oli just se, että kunhan pääsee vaan tekemään kaikkea ja tutustuu kalustoon, miten
kameraa käsitellään, valkotasapainot ja muut, niin totta kai sitä vaan meni sinne. Just näin. Mutta sitten siinä kävi tosiaan se, että IFK nousi Veikkausliigaan ja no ei siinäkään niinku ollut vielä mielessä se, että no mä teen tätä hommaa nyt sen takia, että mä pääsen selostamaan, mutta sitten tavallaan pitkä tarina kerrottuna lyhyesti 2015 kauden jälkeen, silloin vielä IFK tai Veikkausliigan pelejä selostettiin niin, että joukkueet valikoi itse selostajansa ja IFK:lla pelejä selosti Bubi Wallenius, legendaarinen Bubi, ja hän sitten niinku oli siinä vaiheessa jo vähän niinku eläkkeellä ja se teki sen yhden kauden ajan. Mä olin Bubin semmoinen juoksupoika, vei sille kokoonpanoja ja hain pelaajia tai valmentajia haastatteluja. Sitten se oikeastaan tuli sen kauden aikana jo vähän niin kuin Bubin suunnasta puheeksi, että kun hän ymmärsi, että sua saattaisi tämmöinen selostaminen kiinnostaa, että mitä jos ensi kaudella pohtisit tätä vaihtoehtoa. Ja totta kai mä olin silloin, niin kuin, että no ehdottomasti kiinnostaa, mutta siitä se sitten tavallaan lähti, että 2016 ennen Veikkausliigakauden alkuun selostin mun ensimmäisen jalkapalloottelun maaliskuussa 2016 IFK Rops harjoitusottelu. Kova. Se tehtiin siellä vielä silleen, että ei ollut mitään siis selostusmonitoria. Me oltiin, ne ketkä tietää Bolt Arenalla käyneenä Itä-katsomus, meillä oltiin siellä Esa Terävänkaa, hän oli mun kommentaattori. Meillä oli niinku mikrofoni, mitä me vuorotellen vaiheltiin, kun me puhuttiin. Ei ollut hidastuksia eikä mitään muutakaan, että se oli semmoinen aika miniluokan tuotanto, matsi tuli YouTubesta, mutta se oli se lähtölaukaus ja sitten samana vuonna pääsi selostaa ekan kerran tuuraajan roolissa 4 Pro-aikakaudella SM-liigaa. Ja eka peli oli Lahdessa Pelikans KK. Että oikeastaan se 2016 oli sitten se, mikä mut ajoi selostamaan. Mutta se tavallaan tausta, että miten mä sitten niinku päädyin ylipäätään TV-alalle, niin 2014 Facebook-ilmoituksen kautta laitoin hakemuksen tämmöiselle grafiikkayritykselle kuin Helsinki Graphics, tai itse asiassa oli silloin vielä Kairon Hego nimellä, mutta sinne haettiin tekemään SM-liigan TV-lähetyksiä niin kuin grafiikkaduuneja, grafiikkaoperaattori oli se titteli. Eli käytännössä painaa enteriä, sulla on semmoinen ajolista siinä, että enteri F2, se tuo sinne pelikelloon, joku vaikka tekee maali, niin tulee maaligrafiikka ja muuta. Ja. Se oli semmoinen, ilman sitä kokemusta, niin en tiedä olisinko välttämättä sitten päässyt tekemään myöhemmin vaikka studiolähetyksiä, tämmöisiä piirtolaitehommia, että kun asiantuntijoiden kanssa tehdään niitä viivoja, ympyröitä ja valokeiloja sinne, niin se oli semmoinen iso opetuksen vuosi se 2014, kun menin sinne kouluun. Se oli oikeastaan se lopullinen juttu, että miten mä sitten aloin päätymään tähän nykyiseen rooliin, eli urheiluselostamiseen. Joo, just näin. Kuulostaa hyvältä. Mun on pakko ottaa sieltä tarina alkupäästä kiinni sen verran. Sä sanoit, että Santiksessa kävit Intin. Koska sä olit Intissä? Menin tammikuussa 2010 ja vuoden olin siellä. Menin itse asiassa sinne sillä ajatuksella, että mä pääsinkin, mikäs se oli, toinen jääkärikomppani. Nämä voi olla, että termit menee väärin. Mutta siis tuohon niin tavallaan mun ajatus oli päästä poliisiin. Mikä se on se linja? Sotilaspoliisilinja. Ja mä olinkin siinä se alokaskauden. Sitten mä hain sotilaspoliisi aukkiin. No mä pääsin aukkiin, mutta sitten varmaan niin kuin jälkikäteen mietin johtuen siitä, että mä olin siis hyvässä juoksukunnossa. Mun Cooper-tulos oli yksi komppania parhaista, niin sit mut laitettiin PST aukkiin. Ja sit mä jouduin siellä raahailemaan kaiken näköisiä, no jengi tietää, siellä on kaiken näköisiä apilaksia ja muita, mutta se oli ehkä se idea, että mä hakeutuisin siihen niin poliisihommaan jo armeijan aikana, mutta se tavallaan jäi sitten kyllä siltä osin kokematta se homma. Mutta vuoden verran siellä oltiin. Just näin. No me ollaan sitten niin kuin läpsystä vaihtotehty, mä oon niin 1/11 saapumiserää, niin me ollaan sitten me ollaan siinä portilla nähty. Kyllä. Mutta joo, tosiaan ehkä joku saattaa miettiä, että miten Toni on päätynyt Turvakästin vieraaksi. Niin sitä mä mietin itsekin. Yhteistä taustaa meiltä löytyy, kuten ehkä joku saattoi havaita, eli löytyy Neuvolaisen Jere sieltä. Me ollaan samoilla jäillä oltu. Ja siitä on paljon aikaa, yli 10 vuotta. Siitä on joo. Ja en muista, ollaanko sen jälkeen pelattu vastakkainkin, varmaan Stadiliigaa tai jotain, voi hyvin olla. Ja sitten toi IFK:n futispuoli, se on myös semmoinen niin kuin yhdistävä tekijä meillä myös, eli siihen aikaan kun te Jeren kanssa teette sitä mediapuolta siellä, niin itse olen sitten siellä turvapuolella taas toimintaryhmän esimiehenä ihmettelemässä maailmaa. Ja niitä hommiahan riitti siinä, varsinkin ekojen derbyjen myötä. Se oli aika Se oli aika uutta silloin suomalaisessa futiskentässä. Se oli aika uutta, ja itse asiassa nyt
tuli tästä mieleen, että Vilmahan voi vaikka tähän hienosti sitten meille peilata kuvan tästä aiheesta. Se tuolla Instastorissakin oli ja varmaan sen näitte, eli tosiaan kyseisessä kuvassa näin nopeasti kuvailtuna ilman, että se vielä näkyy tässä meillä livenä, niin tosiaan siinä kaveri soihduttaa siinä mun naama edessä ja mietitään, että minkälainen homma, mutta joo, se oli aika mielenkiintoinen setti ja tietenkin aika puskista tuli itsellekin se, että päädyin sinne IFK-futispuolen turvaorganisaation mukaan ja sanotaan, että oli kyllä opettavaista aikaa ja pyrotekniikka tuli hyvin tutuksi niitä ensimmäisten vuosien aikana ja kaikki siihen liittyvä aktiviteetti, mitä sitten molempien puolien fanit sitten toteutti siellä. Kyllä, mutta pakko sanoa, että se 3 vuotta oikeastaan 2014 ja sitten siihen IFK:n ekaan liigasta putoamiseen asti, kun ne hävisi Hongalle 2-osaisen karsinnan, niin siinä tuli kyllä opittua ja nähtyä aika lähietäisyydeltä, mitä se suomalaisen seuratyön tekeminen on, mutta se oikeastaan just se ensimmäinen loppuun myyty Stadin derby, joka päättyy 1-1, tai aika monihan niistä päättyy 1-1 ekoinen vuosina, mutta se oli oikeasti todella iso tapahtuma, siis yleisesti, mutta pelkästään myös sille IFK:lle seurana. Et siinä oltiin aikaisemmalla kaudella pelattu Bolliksella niitä pelejä. Kyllä. Ja siellä nyt oli vähän niin kuin erilaiset turvajärjestelmät ja muut. Ja katsoja keskiarvo oli vähän päälle 600. Ja sitten se oli heti ensimmäinen peli, kotiottelu IFK:lle. Loppuun myyty niin kuin Töölön jalkapallostadion. Niin tavallaan siellä oli niin paljon uusia ihmisiä uusissa rooleissa. Ja se oli niin iso pyristys siltä aika pienikokoiselta organisaatiolta siinä vaiheessa, mutta kyllä siitäkin sitten lopulta niinku seura kuivin jaloin selvisi, mutta olihan siellä aikamoisia selkkauksia sitten vuosien aikana. Oli joo, ja kyllä se niin kuin sanotaan, että kyllä se Helsingin poliisillekin varmaan tietyllä tavalla tuli vähän yllätyksenä. No joo, että siinä vaiheessa kun niitä otteluohjelmia lähdettiin suunnittelemaan, niin totta kai poliisi oli niissä mukana, mutta ne tavallaan kun ne julkaistiin ne otteluohjelmat, niin ne päivämäärät kyllä ympäröitään varmaan poliisilaitoksella aika tarkasti. Voisin kuvitella, että just näin. Ja mulla on semmoinen muistikuva, että oliko ekoilla kausilla jopa niin kuin siellä jossain viikonlopun kieppeillä melkein niitä matseja, että olisi kuullut torstai-iltaisin taisi ainakin olla. Kyllä niitä oli aika paljon mun mielestä niin kuin arkipäivisin kyllä. Että arkipäiviähän ne oli tietenkin turvallisuussyistäkin sijoitettu varmasti pitkälti, mutta mun mielestä silloin taisi olla vielä jotain torstai-iltaa, perjantai-iltaakin vielä melkein. Mutta sitten tietenkin siitä, kun se homma lähti etenemään, niin sen jälkeen oli yleensä joku maanantai, tiistai, että ehkä vähän rauhallisempia päiviä siinä mielessä. Kyllä. Mutta joo, se oli mielenkiintoista aikaa ja kyllä se niin kun nimenomaan opetti sen että seuratyön osuuden, että kun sillä yksittäisellä kaverilla saattaa olla aika monta hattua siinä ottelutapahtuman aikana päässä, mitä se joutuu tekemään. Et ei ole pelkästään vaikka valokuvaa tai ei ole pelkästään vaikka se kaveri, ketä kirjoittaa ne ottelurapsat, vaan joutuu aika monta muutakin juttua siinä taustalla sitten tekemään, että se homma toimii siellä. Joo. Hienoa aikaa ja toivotaan tietenkin, että IFK:n futispuoli vielä palaa tuolta korpivaellukselta jossain vaiheessa. No siinä meni ennen viimeisit nousua, eka nousua 43 vuotta. Kyllä. 72 putoset. Ei nyt välttämättä veikkaa, että ihan yhtä pitkään menee, mutta kyllä siellä aika paljon tällä hetkellä on tekemistä. On ja varmasti just se pohjatyö, että saadaan se nyt kuntoon vähän samaan tapaan ehkä hyvänä verrokkina jääkiekkopuolella sitten taas Jokereiden tekeminen. Että tavallaan että pitää tehdä ne pohjat kuntoon ennen kuin voi lähteä tavoittelemaan isompia juttuja. Tai vaikka Kiekko Espookin. Juuri näin. Tämähän pätee ihan niin kuin kaikkeen elämässä. Kyllä, se on just pohjat näin. Pitää olla kunnossa. Just näin. Joo, niin kuin monesti edesmennyttä isoisääni lainaan tuolla koulutuspuolella, että mitä vahvemmat pohjat, niin sitä parempi lopputulos, mutta hän oli tosiaan ammattimaalari koko aikansa, vähän erilaisista pohjista siellä oli puhe. No joo. Kaikki maalarit on juoppoja, mutta kaikki juopot ei ole maalareita. Se on just mun yksi läheinen ihminen on sanonut näin, hänkin on maalari, terveisiä vaan Kaidelle johonkin sinne Pihlajamäki. Just näin, jees, terveistä varmaan meni perille sinne. Tämmöinen välikommentti tähän. Kyllä. No joo, ensimmäinen liigamatsi selostettuna sanoit, että se oli se Pelicans KK. Millainen kokemus se oli? Aika hirveä kokemus. Sehän oli semmoinen tietysti, no kyllä sitä nykyäänkin jännittää tietyllä tavalla ennen lähetyksiä, mutta se jännityksen määrä ennen sitä syksyä 2016, se oli ihan karmea. Sanotaan, että se jännittäminen alkoi viikko ennen kuin sai tietää, että tämmöinen peli olisi, heti suostui siihen totta kai
mutta sen tavallaan suostumisen jälkeen alkoi semmoinen panikointi, että mitäs tää niinku voisi sitten ollakaan tää selostaminen. Ehkä silloin niinku tavallaan se oma vahvuus oli jo silloin läsnä, että totta kai mä aloin tekemään taustaduunia, silloin mä tein vielä käsin paperilla, että mulla oli semmoinen iso A6-reissuvihko, niin mulla oli jokaisella sivulla niinku yhdestä pelaajasta kaikki mahdollinen, mitä netistä pystyi löytämään. Vielä ehkä siinä vaiheessa, kun sitten teki niitä haastatteluita ennen peliä, oli silleen, että no tästä tulee ihan jees ja muuta, mutta sitten kun se peli alkoi pyöriä, niin kyllä siinä sanotaan niinku pari eka pelikatkoa aikana tuli jo huomattu, että tästä tulee aika pitkä parituntinen torstailta Lahdessa, että se haaste oli sitten niinku hypätä siihen itse selostamiseen, että sama juttu kuin siinä ekas futisselostuksessa, niin helppohan se oli niistä pelaajista luetella meneen, varsinkin jalkapallossa hidastempoisempi laji, jos ei siinä tapahdu mitään, niin siinä pystyi sitten käymään niitä taustoja läpi, mutta se sitten oivasi aika nopea, että se ei tuossa lätkässä niinku toimi, koska siinä tapahtuu niin paljon ja pelikatkot on lyhyitä ja sitten mennään taas ympäri kaukaloa. Et se oli aika semmoinen silmiä avaava kokemus ja kyllä mä nyt muistan sen lähetyksen jälkeen, mä mietin, että no ei tämä nyt ihan hirveän hyvin mennyt. Ja se onneksi on poistunut tuolta ruudun arkistoista. Varmaanhan se niinku saisi jostain servereiltä kaivettua, mutta jollain tasolla siitä niinku tuli jatkettua eteenpäin. Ja sitä seuraavaa selostusta joutui odottaa sitten aika pitkään. Mä en tosiaan silloin vielä ollut, mä olin vaan tuuraamassa tämän yhden keikan. Mutta sitten jo tavallaan vuotta myöhemmin mä olin ekaa kertaa siinä niinku Telian tai oliko se vielä 4 Pro-aikaa, en ole ihan varma, mutta olin sitten vuotta myöhemmin jo siinä tavallaan, niin kuin en nyt vakkarina, mutta enemmän tekemässä niitä läpi kauden. Mutta se oli semmoinen todella opettavainen ja aika kylmäkin kokemus, että sitten oivalsi sen, että kyllä tämä on aika haastavaa. Että totta kai kaikkihan meistä voi mennä sinne paikan päälle, lyödä ne luurit päähän ja alkaa selostaa, mutta ei se kovin laadukasta se selostaminen kyllä silloin vielä ollut todellakaan. Joo, kyllä se on varmasti paljon kehittynyt matkan varrella, mutta kyllä se varmasti tässä, kuten monissa muissakin jutuissa on se, että se aloittaminen on se vaikein osuus. Et sitten kun saa se ensimmäisen pyrähdyksen siitä alta pois, niin se helpottuu sen jälkeen. Kyllä. Joo, kyllä se on varmaan ollut aika kova paikka sinne altaan syvään päätyä heti ensimmäistä kertaa ja voi vaan kuvitella. Ja sitten mä just tuossa, kun tätä jaksoa suunnittelin, niin pohdin sitä, että millainen mä olisin itse selostajana, niin varsinkin kun välillä jää niin kuin miettimään jotain asioita tosi pitkään, niin kun katsoo vaikka ihan katsomastakin sitä peliä, niin se ehkä olisi itselle se suurin haaste, että tavallaan pysyy siinä temmossa mukana, että jää välillä miettiä jotain ihan muita juttuja ja sitten huomaa, että peli jatkuu ja muuta, että se saattaa olla haasteena. Joo, ja kaikissa lajeissa tietysti urheiluselostamisessa, mutta se pelaajien tunnistaminen, se on ehkä sitten se, mihin olisin kyllä selvästi enemmän panostunut. Totta kai nyt kultakypärät ja muut tietää nimeltä, mutta sitten se oli kuitenkin, siinäkin pelissä oli paljon nuoria pelaajia, joita ei niin paljon ollut liigas nähnyt, niin se oli, mutta niin kuin sanoin, se oli todella kasvattava kokemus ja jollain tasolla edelleen ihmettelen vielä kuitenkin, että Vahebi Sebu, joka mut siihen, kiitos vaan Sebulle, buukkas mut siihen keikalle, niin yllättävän positiivista palautetta siellä jälkikäteen nuorelle Tonille tuli, että ehkä sekin sitten kannusti jatkaa siitä eteenpäin, mutta sen jälkeen tuli aika paljon tehtyä myös duunia sitten enemmän ennen sitä seuraavaa lähetystä. Kyllä. Joo, ja mainitsit tuosta reissuvihkosta, se oli mielenkiintoinen. Muistan nähneen, olisiko ollut sun TikTokissa vai Instagramissa kanssa, kun sä näytit niitä sun valmistautumisiin. Tänä päivänä se ei toina enää se reissuvihko olla, vaan sulla on niitä leikkeitä periaatteessa, semmoisia sliceja siellä. Joo, tai mä oon siirtänyt sen, että mä teen läppärillä Wordiin tiedostona A4-kokoinen tiedosto, jaan sen 3 palstaa. Sitten mä teen niin kuin koneella kaiken, mä printtaan ne ja sitten alkaa se askartelushow, eli mä korostuskynällä värjään sen pelaajan nimen, leikkaan niistä omat laput ja sitten mä laitan ne teipillä aina niin kuin vaikka lätkässä ketjuittain. Et vasemmalla on hyökkäysketjut, oikealla pakkiparit. Sitten mä laitan veskareiden ja päävalmentajatiedot sinne monitoriin kiinni, eli selostusmonitori, mikä siinä mun pöydällä on. Mutta se on muuttanut aika paljon muotoonsa se paperijuttu ja se on tällä hetkellä ollut tässä nyt 2-3 vuotta itsellä aika samanlainen niin kuin lajista riippumatta, futiksessa ja lätkässä. Kuulostaa hyvältä. Eiköhän me saada se sun paperivihko sitten, sanotaan jossain vaiheessa, kun eläköidyt Suomen selostuskaartista joskus aikoinaan, niin saadaan urheilumuseoon se sun vihko. Joo, no se taitaa itse asiassa olla vielä tällä hetkellä Vantaalla mun vanhemmilla tuolla jossain varastossa. Et ehkä pitää lähteä jossain vaiheessa kaivaa se sieltä. Joo, kyllä. Mutta joo, kyllä niin kuin täytyy sanoa, että pitkän pätkän oot jo nyt mennyt, oot paljon ehtinyt tekemään monenlaista ja varsinkin niin kuin
monien lajien parissa ja se on mun mielestä jotenkin tosi hienoa, että pystyy händläämään niin monta lajia. Et sekä ei ole varmaan ihan itsestäänselvää. Toki niin kun, jos ajatellaan suomalaista urheiluselostamista, niin meillähän on niin kun pitkä historia, tosi hyviä selostajia, kenellä on niin kun monesta lajista ihan älytönset niin kun taustatieto. Hyvä esimerkki vaikka just Mertaranta, niin kuin hiihtoa, yleisurheilua, lätkä tietenkin varmaan se tunnetuin hänelläkin ja sitten edesmennyt Tapio Suominen myöskin, että just puhuttiin tuossa Tonin kanssa ennen kuin alettiin tätä jaksoa äänittelemään, että kuinka niin kuin valmistaudutaan johonkin urheiluselostamiseen, niin Tapio Suominen kertoi siinä omassa kirjassaan, että miten esimerkiksi valmistautui taitoluistelun valmentamiseen kuin selostamiseen, niin ihan niin kuin älytään, että mennään sinne suurin piirtein vaikka sen valmentajan viereen istua sinne katsomaan, ja sitten valmentaja kertoo kädestä pitää, että mitä oikeasti siinä tapahtuu, niin on se kyllä älytön se tietotaito, mitä monilla selostajilla on, ja on ollut kyllä hienoa, kun itsekin sitten just penkkiurheilijana tulee katsottua vaikka futista tai lätkää, ja sitten huomaa, että siellä Toni selostamassa on, että niin kuin olen ainakin itse huomannut sen kehityskaaren tuossa taustalla. No se on kiva kuulla, että tämmöinen huomaaminen on tapahtunut, mutta se on siis taustatöiden tekeminen. Se on tässä roolissa, tässä työssä, niin mun mielestä se on niinku kaiken A ja O. Ja sitten totta kai se, millä tavalla niitä omia taustatietoja pyrkii tuomaan lähetyksiin, niin totta kai se tapa on muuttunut. Kun aluksi oli sitä vaan, että Tommi Vesala koskee IFK-palloa, niin sitten käydään Tommin saavutuksia ja kasvattaja seuraavat 5 minuuttia. Ja sitten kun mä oon saanut sen taustatiedon vedettyä läpi ja osoitettu, että minä olen tämän lähetyksen selostamisen arvoinen, niin sitten seuraava pelaaja koskee palloa ja käydään sama litania uusiksi. Puoli tuntia futismatsia pelattu ja mä en ole kertaakaan selostanut sitä itse peliä. Että jokuhan ei voi sietää niitä taustatietoja, kokee, että selostaa sitä peliä, että mua ei kiinnosta noin. Ja sitten on taas semmoisia, jotka niinku rakastaa tavallaan niitä. Et totta kai ne samat tiedot on saatavilla netistä, eri lähteestä, eri sivustolta, mutta sitten osa ei jaksa niinku perehtyä niihin, vaikka muuten niinku seuraisi lajeja. Kyllä. Mutta se on varmaan sellainen kultaisen keskitien löytäminen sitä taustatietojen ilmi tuomisessa. Joo, voisin kuvitella, että sitä se on. Ja tuossa mietin itteeni, niin kyllä mä tykkään tosi paljon. Mä elän niistä tarinoista ja taustatiedoista. Että tavallaan sitten, jos se on pelkästään sitä, että selostetaan peliä, niin mulla itselle tulee monesti semmoinen fiilis, että joo, että kyllä mä nyt itsekin näen, että se pallo menee tuolla keskellä kenttää ja nyt se syöttää se pelaaja sen tuolle viereiselle pelaajalle. Että kyllä mä sen itse näen, mutta sitten taas tykkään niistä taustatarinoista. Mutta joo, kyllä se varmasti on nimenomaan just näin, että joitain saattaa sitten taas ärsyttää tosi paljon, että jos niin on sitä taustatarinaa liikaa. Ja sitten varmaan ehkä tuossa liigassakin tietysti jokainen joukkue pelaa sen 60 runkosarjapeliä, niin kyllähän sieltä tulee semmoisia toisteisuuksia, vaikka selostajat vaihtuu. Se on ihan täysin niin kuin ymmärrettävää. Niin ehkä se haaste on nykyään sitten myös se, että no Jarkko Immonen valitettavasti lopetti pelaajauransa, mutta kuvitellaan nyt vaikka se, että kun lähetyksessä Jarkko Immonen laukoo, sitten otetaan Jarkko Immonen lähikuviin, niin siinä on selostajalla se muutama sekunti aikaa sitten kertoa tai olla kertomat jotain, mutta se on aina se ehkä haaste sitten, että mitä siinä kertoo vaikka kyseisestä pelaajasta, että onko hän voittanut maailmanmestaruuden, onko hän pelannut Venäjällä KHL, voittanut Gagarin Cupin, onko hän pelannut NHL Torontossa, niin kaikki ne tavallaan ne samat tiedot lähetyksestä toiseen tietyllä tavalla, ehkä eri tavalla kerrottuna kiertää, niin ehkä nykyään mä oon toivaltanut sen, että välillä voi olla ihan vaan hiljaa. Joo. Tai sitten lähestyy ehkä jotain muuta kautta, että tarviiko tuoda niitä kasvattajaseuroja ja muita sinne. Mutta tää on taas semmoinen juttu, että kun kausi alkaa, niin siellä mä oon niitä samoja juttuja lopottelemassa edelleen. Kyllä. Mutta joo, kyllä se varmasti tulee nimenomaan sitä toisteisuutta, vaikka selostaja vaihtuu. Paljon tänä päivänä, jos ajatellaan liigan selostamista, niin paljon teille tulee keskimäärin matseja per selostaja kaudella? Vaikea sanoa. Tuossakin on Maikkarilla meitä selostajia on 10. Siinä on tietysti monella vähän erilainen rooli. Osa selostaa eri lajeja, osa sarjoja. Niin puhutaan lätkästä, että siellä on muutama tai yksi, joka tekee vaikka liigaa ja SHL, Laaksosen Teppo. Esimerkkinä. Se vaihtelee tosi paljon, mutta sitten tietysti Jani Alkio, Antero Mertaranta, Mika Saukkonen, jotka tuossa pitkälti on nyt viime kaudet selostanut studioiden niin sanottuja pääotteluita, niin no Jantalle tulee eniten matseja kaudesta toiseen. Se on niinku tavallaan fakta, koska hän rundaa runkosarjaa eteenpäin sitten kun playerit alkaa, niin Jantta on tehnyt tässä jo vuosia niin kuin finaalit, kaikki finaalipelit, mutta se, että niin kuin se on
mitä mä sen sanoisin, varmaan 40-80 runkosarjaottelua. Ja sitten niin kuin sanottu, niin se vaihtelee selostajien välillä. Mutta varmaan siellä haarukassa se niin kuin liikkuu liigan osalta. Mutta on siinä tekemistä, täytyy sanoa, että aika niin kuin kovaa rockia. Ei ole pelkästään se, että lyödään luurit päähän ja selostetaan, vaan aika paljon tapahtuu ennen sitä ja sen jälkeenkin matkan varrella. Ja korostan niin kuin sitä, että ennen kuin se lamppu alkaa palaa siellä ja pitää sanoa, että tervetuloa Mikkeliin, niin sitä ennen on täytynyt tehdä aika iso määrä valmistautumistyötä. Ehkä mennään siihen valmistautumiseen vähän tarkemmin myöhemmin, mutta se vaihtelee tosi paljon sitä, että millaista se on se taustatyön tekeminen ennen kauden alkuun ja sitten kauden ollessa käynnissä, mutta siitä taustatyön tekemisestä, otteluiden seuraamisesta, kommenttien lukemisesta, lehdistötilaisuuksien katsomisesta, siitä kaikesta niin kuin rakentuu se tavallaan ymmärrys ja tietämys sen pitkän runkosarjan aikana. Just näin. Joo, voitaisiin ottaa siitä valmistautumisesta kiinni. Se kiinnostaa mua tosi paljon ja tietenkin sä oot tavannut sitä teidän salaista verhoa, selostajien salaista verhoa siitä valmistautumisesta tuolla somen puolella ja Sorjosen Julius kanssa on aika hyvin siellä aktivoitunut tähän samaan tekemiseen. Että se on ollut kiva teitä seurata, että olette näyttänyt vähän, että mitä kaikkea muuta se selostajan työ on kuin pelkästään se, että selostetaan niitä pelejä. Niin miten sulla lähtee sen valmistautuminen? Sanotaan, että vaikka nyt on kausi tuloillaan, mennään tässä elokuun loppupuoliskoa, kausi on tuloillaan lätkän puolella, niin miten sulla lähtee se valmistautuminen siihen kauteen? Tämäkin voisi käyttää tunnin, mutta mä yritän tämä silleen niin kuin kansankielisesti selittää. Eli no nyt vaikka tilanne on se, että elokuu tässä on 3 viikkoa uuden kauden alkamiseen. Tarkoittaa sitä, että mun pitää tehdä 16 joukkuetta ja siellä on X määrä pelaajia, 20-30, jos lasketaan junnupelaajat tai junnusopimuksen alaiset pelaajat mukaan. Niin se menee oikeastaan nykyään niin, että mä teen sinne mun Wordiin sen hetkisen joukkueen, vaikka Kiekko Espoosta, otetaan nyt liiganousia esimerkiksi. Sitten mä käyn ne pelaajat läpi, tsekkaan ne, että okei, mitä mulla on niinku aikaisemmalta kaudelta tai aikaisemmilta kausilta tallessa. Sitten mä rupean rakentamaan sitä runkoa, mutta mä käytän niinku käytännössä ennen kauden alkuun 3-4 tuntia per joukkue. Et mä oon yrittänyt tässä nyt pari vuotta silleen, että mä teen yhden päivän aikana 2 joukkuetta. Et nyt kun on 16 jengiä, niin se tarkoittaa 8 työpäivää. Et se on niinku reilun viikon homma, että mä saan sen tavallaan sen perussapluunan tehtyä, että mä niillä tiedoilla voin jo periaatteessa mennä sinne selostamoon tekemään live-lähetystä. 3-4 tuntia per joukkue, mutta sitten se muuttuu siinä aika merkittävästi niin kuin kauden aikana. Et jos sanotaan vaikka mulla on 3 selostuksen tai lähetyksen viikko, että mä oon tiistaina Mikkelissä, perjantaina Raumalla ja lauantaina vaikka Porissa, niin sen kauden ollessa käynnissä se valmistautumisaikahan on tosi lyhyt, varsinkin jos pelataan peräkkäisin päivinä ja niin kuin pelataankin tosi paljon, niin sitten se on enemmän sitä, että koitetaan olla pulssilla siitä, että miten joukkueet on pelannut, kaivetaan tietoa loukkaantuneista pelaajista, kuinka pitkään ne on sivussa. Osa jengeistä tiedottaa niistä aika avoimesti. Osien kohdalla joutuu aika paljon kaivaa sitä informaatiota, mutta sitten kauden ollessa käynnissä, niin se on sitä semmoista jatkuvaa otteluiden tulosten, ja niin kuin sanoin, on niin kuin kaikkea siihen sarjaan ja peleihin liittyvän tilaston ja nippelitiedon seuraamista. Et niin kuin periaatteessa yrittää olla vaan parhaalla tavalla pulssilla, mutta sitten ehkä vielä niin kuin sanoisin, että per ottelu, niin mulla menee niin kuin 1-2 tuntia edellisenä päivänä se, mitä mä käytän aikaa siihen, että mä ne omaksi hyväksi tavaksi havaitut jutut kaivan siitä kyseisestä ottelusta esiin. Mutta se isoin duuni on aina ennen kauden alkuun, ainakin itsellä, ja korostan, että tämä on mun tapa tehdä töitä. Kyllä, tapoja on varmasti tässäkin monia, mutta joo, toi on kyllä mielenkiintoinen. Miten paljon, kun tietenkin äänityöläisenä työskentelin, paljon sä joudut siihen valmistautumaan, siihen vaikka yksittäiseen lähetykseen tai ennen kautta tuleeko tehtyä jotain juttuja, että se ääni pysyy sitten vahvana sen kauden läpi? No ehkä nykyään enemmän tulee siis ennen lähetyksiä niin kuin lämmiteltyä ääntä. Siihen on eri keinoja vähän pyöritellä hartioita, joskus tehdään jotain punnerruksia. Että vähän niin kuin, että saisi yläkropan liikkeelle, koska oivaltanut sen tässä varsinkin nyt viime vuosina, että se puheen tuottaminen lähtee kuitenkin täältä. Että se on eri asia sitten, jos sä oot siellä näin lysyssä versus se, että sä oot niinku, vähän niin kuin avoinna, niin se ääni kulkee paljon paremmin. Mutta totta kai se äänen avaaminen pitää tehdä aina omalla tavalla. Että siihen ei riitä se, että juo lämpimä kupi kahvia, vaan se, että sit pitää vähän hyräillä ja ikään kuin, no siihen liittyy aina niin kuin paikan päällä, kun selostetaan, niin siinähän tsekataan myös se äänitarkkailijan kanssa se, että niin kuin tsekattiin nämäkin mikit, että se ääni toimii,
niin siinä sitten mä usein pyydän ohjaajaa, että hei, voitko nostaa mun äänen siihen lähetykseen, että mä säätelen ne mun tasot kohilleen ja siinä samalla mä tavallaan niin kuin sitten ehkä selostan niitä alkulämmittelyitä, luettelen pelaajien nimiä, käyn taustatietoja läpi ja vähän niin kuin siinä koitan hakea sitä puheen rytmiä sit, että sitten kun se lähetys alkaa, niin mä oon valmis. Joo. Mutta niin kuin, no ehkä siis, mä oon pari kertaa käynyt tämmöisessä purentalihashieronnassa, missä sitten niinku ammatti-ihmiset availee aika hyvin näitä paikkoja, ne käy koko suun läpi ja sen jälkeen niinku se tunnin setin jälkeen on semmoinen fiilis, että tässä voisi vaikka niinku oikeasti lähteä stadikalle laulaa yleisöön eteen, mutta se on niinku se fiilis on semmoinen vähän niin kuin varmaan hieronnassa ylipäätään, niin sen hieronnan jälkeenhän on semmoinen niinku fiilis, että hei, tämmöistä kuin tämä olisi aina, mutta sitten se niinku tavallaan palautuu, kun sulla on ne samat huonot työasennot ja muut siinä, istut paljon autossa. Et se on semmoista niinku, itellä varsinkin nykyään mä pyrin paljon niinku ylläpitää semmoista niinku yläkropan liikkuvuutta. Mä niinku pyörittelen aamusta toiseen, kun mä heräilen paljon käsiä ja sitten yrittää paljon venytellä myös, mutta toi on ehkä se, että mitä tapahtuu niinku vuositasolla sit niinku kaiken muun lisäksi. Joo, toi on kyllä mielenkiintoinen ja varmasti niin kuin olisi itsellekin ja varmaan monille muillekin ihan hyvä pitää liikkuvuutta siellä yläkropassakin kondiksessa. Kävin meinaan tuossa viime perjantaina. Kävin hierojalla ja pitkästä aikaa ja hieroja kehui mua sen istunnon jälkeen ja totesi vaan, että harvoin tulee noin tukossa olevia äijitä tänne. Kiitos. Oliko tämä semmoinen hienovarainen vihjaus, että kannattaisi varmaan käydä useammin ja kannattaisi välillä, jos salillekin menee, niin välillä ehkä vähän enemmän lämmitellä. Ja siinä katseltiin sitten jo seuraavalla viikolla uutta aikaa. No suurin piirtein sieltä tuli semmoinen hienovarainen vihjaus, että varmaan kannattaisi vähän useammin käydä, niin mä tietenkin otin onkeen ja kysyin, että kuinka usein, niin tässä tapauksessa, minun tapauksessa, niin semmoinen parin viikon välein olisi varmaan tässä nyt taas pitkästä aikaa ihan hyvä, että kyllä. Tekisi varmaan hyvää. Ja täytyy sanoa, että kyllä kannattaa, jos vähäkään tuntuu siltä ja miksei muutenkin. Ehdottomasti. Mutta joo, toi on mielenkiintoinen, koska olen itse kiinnittänyt tosi paljon huomiota siihen, tietenkin kun tätä podia teen, tulee käytettyä ääntä, siitä tietenkin kouluttajana päivittäin teen omia hommiani tuolla turvapuolella, niin se on myös 8 tuntia äänen käyttämistä, niin yrittänyt vähän oppia sitä, että miten sitä ääntä käytetään ja ennen kaikkea tilanteita, missä sitä ääntä säästetäänkin. Tuntuu välillä päivien päätteeksi siltä, että ei meinaa hirveästi ääntä lähteä, mutta vaimon iloksi niin tietenkin ääni vielä kuuluu ihan hyvin päivien päätteeksikin. Ihan jees, mutta kyllä varmasti olisi semmoinen, mitä pitäisi itsekin enemmän treenata, että pysyisi se ääni aina niin kuin mintissä tuohon omaan hommaan ja tähän hommaan liittyen. Kyllä. Mutta sitten ehkä niinku, jos niinku selostamisesta, kun siitä puhutaan nyt niinku äänityönä, niin totta kai ehkä se, mitä tuossa jäi sanomatta, ei nyt tuohon varsinaisesti liity, mutta totta kai nykyään paljon enemmän miettii sitä, että miten sitä omaa ääntään käyttää. Että kun omalla äänellä ja äänenkäytöllä pystyy tuomaan erinäköisiä asioita tähän puheeseen, että mä voin olla innostunut tai niinku tehdä omilla eleillä liikkeellä paljon eri asioita. Mä pyrin nykyään, siis mun pyrkimys selostajana olla se, että mä artikuloin aika selvästi. Ja sitten totta kai ehkä pitkien lähetysten selostamisessa mun mielestä tärkeää. No lätkässä se tulee ehkä automaattisesti, kun se pelirytmi on niin nopea, mutta se, että harva nyt välttämättä, joku voi tykkää siitäkin, mutta että selostaja painaisi menee tämmöisellä intonaatiolla koko ottelun ja sitten tulee pelikatko ja nyt Saipa hyökkää muuta. Että siellä täytyy olla mun mielestä semmosia niinku ylämäkiä, että innostutaan, että se maalipaikka on rakentumassa ja sitten varsinkin jalkapallossa siellä on aika paljon semmoisia suvantovaiheita, niin voi olla vähän niin kuin hissukseen tai välillä jopa ihan hiljaa, mutta se, että niin kuin enemmän nykyään ymmärtää siitä äänenkäytöstä enemmän kuin silloin alkuaikoina, et siinä on paljon eri tekniikoita, mitä pystyy ja pitääkin hyödyntää. Hengittäminen on aika tärkeää puheen tuottamisessa. Jos vetää pitkän pätkän vaikka lätkäs ilman pelikatkoa, niin kyllä se nyt alkaa vähän puuduttaa sitä, että kun se pelikatko tulee, niin ei ole heti kertomassa niitä Jarkko Immosen taustatietoja, vaan laittaa napikin hetkeksi ja hörppää vettä. Kyllä. Ja sitten tuohon tulee just se, että niinku puhetyössä niin se ryhti, että tuolla on vaikka Maikkarilla ja Ylelläkin, niin kun tehdään etänä selostuksia, ei olla paikan päällä, niin siellä on siis niinku nykyään kaikilla firmoilla mun fiiliksen mukaan, niillä on vaikka tämmöiset sähköpöydät, niin mä tykkään ainakin nykyään tosi paljon selostaa seisten. Ja siinä on just se, että tavallaan pääsee liikkuu ja fiilistelee ja mitä ikinä liikuttaa kaiken näköistä
vartaloliikettä ja muuta. Kun sitten taas se, että ollaan vaikka paikan päällä, niin hyvin usein se pöytä on aika pieni, siinä on tämmöinen joku tuoli, se ei edes ole näin hieno, mitä se on niin kuin tässä, mutta sitten siinä ollaan vähän semmoisessa ehkä lysyssä, mutta totta kai siellä paikan päälläkin tulee sitten niin liikuttua ja vaikka Alki on Jani, niin eihän se pysty istumaan siinä penkissä, että se melkein kiipeää sinne pöydälle ja muuta, on koko ajan seisten, mutta se on niin kuin tärkeää myös äänen tuottamisessa mun mielestä. Kyllä, joo, kyllähän se just näin on, että, ja varsinkin toi komppa on kyllä että kun oot pystyssä, niin se on helpompi jotenkin. Kyllä se huomaa niin kuin ihan käytännössäkin, että välillä itsekin kouluttaessa, niin että tykkään nousta seisoville, että vaikka etänä teenkin. Mutta sitten taas ero siihen, että kun tulee paljon lähikoulutuksiakin tehtyä, niin siellähän mä oon käytännössä koko ajan jaloillaan. Niin se on jotenkin paljon niin kuin helpompi tuottaa sitä ääntä ja sitten ehkä se tarinan kerrontakin muuttuu, koska sitten kaikki eleet, ilmeet, kaikki käsien liikkeet, kaikki muut tulee paremmin mukaan siihen. Joo, toskin tulee ehkä mieleen se, että kun on itsekin kuitenkin ollut vaikka tämmöisissä seminaareissa ja muuta, että siellä nyt usein on se, että puhuja, hänellä on joku mikrofoni, ellei sitten ole tämmöistä headsettiä, mutta monella saattaa se, tai onkin unohtunut se, että kun on se mikrofoni, niin ei sun tarvii huutaa siihen mikkiin, että ne tavallaan salin perällä olevat tyypit kuulee. Että toikin niinku varmaan tulee sitten puhuilla niinku kantapään kautta opittua niitä ekojen keikkojen jälkeen, että se on kuitenkin se mikki sitten tässä näin ja sä pystyt niinku tällä tavalla puhua ja tuolla taustalla kuullaan niin kuin normaalisti. Kyllä. Joo, kyllä se voisin kuvitella. Aika vähän tulee itse käytettyä mikkikoulutuksia, mutta joo, varmasti just näin. Joo, ja ehkä se, minkä olen huomannut, että vanhan liiton kouluttajathan meidän hommissa tekee sen niin, että ne istuu suurimman osa. En tiedä, onko se, että ei vaan jaksa enää seistä tai ei kiinnosta seistä, kun voi tehdä istuvilteenkin. Niin kyllä mut tulee ihan erilainen fiilis, jos mä oon itse se osallistuja siinä koulutuksessa. Siihen, että se kaveri istuu siellä pöydän takana ja silloin se läppäri siinä edessä. Ja se pyörittää sitä kalvosulkeisrallia siinä menemään versus se, että se seisoo. Silloin vaikka se pointeri tai sitten silloin se, millä se pystyy vaihtamaan niitä slideja sieltä taustalta ja muuta ja sitten liikkuu siinä. Niin tavallaan joutuu koko ajan enemmän keskittyä siihen tekemiseen, niin kuin osallistujanakin. Kyllä. Miten unohdin kysyä, mutta kysyn nyt ennen kuin unohdan uudestaan. Sä tietenkin hyvin pitkälti tuonne televisiopuolelle sitä selostushommaa teet ja sitten oot kuuluttajahommia tehnyt ja niin edelleen, niin oot sä radion puolelle tehnyt? En ole koskaan tehnyt. Ainoat semmoiset tietynlaiset työsuoritukset radioon just sen Laajasalon kouluaikana. Et siellä oli kalusto käytös 2014, mutta en ole radioon muuta kuin ollut pari kertaa vieraana suorassa lähetyksessä, mutta se on mielenkiintoinen ala ja sehän niin kuin tavallaan, jos radioselostamisesta puhutaan, vaikka en ole yhtään lähetystä tehnyt, niin mäkin ymmärrän sen, että se eroaa merkittävästi sitten TV-selostamisesta. Ja kaikkia nyt tajuu varmaan, että miksi, koska radioselostaminen, ehkä itselläni ekat muistot on just siitä, että kun ajeli johonkin vaikka Hernesaaren jäähalliin isän tai äidin kyydin lätkätreeneihin, niin sitten kuunneltiin hyvin usein viikonloppuna jääkiekkokierrosta. Ja tavallaan se selostajan ammattitaito korostuu siinä radiotyössä mun mielestä niin kuin entisestään, kun se katsoja on ihan pelkästään sen äänen varassa. Sitten niin kuin telkkarilähetyksessä, niin kun sä näet sen, mitä siellä pelissä tapahtuu, niin se helpottaa sen otteluseuraamista huomattavasti. Mutta siis radiossahan sun täytyy periaatteessa koko ajan olla äänessä. Et siellä ei voi semmosia, tai mielellään ei voi pitää semmosia hirveän pitkiä hiljaisia hetkiä, että vaikka jalkapallopeleissä, jos niitä selostetaan. Mutta se on oma taiteenlainsa ja arvostan kyllä suuresti kaikkia radion tekijöitä, niin kuin selostaa ne tai juontaa ne lähetyksiä. Et se on myös semmoinen juttu, mikä on itseä tietysti kiinnostaa edelleen. On tullut mahdollisuuksia tehdä vaikka SM-liigan lähetyksiä radioon, mutta vielä ainakin tässä vaiheessa on kokenut sen niin, että tykkään olla tekemässä nimenomaan TV-lähetyksiä. Joo, kyllä. Tämä siis sen takia kiinnosti hirveästi, koska just nimenomaan se eroavaisuus siitä, että kun ollaan pelkästään sen äänen varassa, niin mun mielestä ehkä se tarinan kerronta jopa korostuu huomattavasti enemmän siinä, kun se kuulija ei siinä hetkessä näe sitä, että mitä siellä tapahtuu. Versus sitten kun telkkarista katsotaan sitä peliä, niin kuitenkin sä näet itse koko ajan sen pelin niin kuin kehittymisen ja mitä siellä kentällä tapahtuu. Ja tavallaan selostaja niin kuin komppaa sitä taustaa sieltä, että mitä kaikkia sieltä tulee vastaan ja mikä se taktiikka on ja näin poispäin. Nyt joo, mielenkiintoinen, mutta uskoisin, että sulla varmasti sillekin puolelle annettavaa on ja mielelläni
kyllä kuuntelen sitten, jos joskus sillekin puolelle päädyt. Joo, ja kyllä mä sen on päättänyt siis, että mä tuun sitä jossain vaiheessa kokeilemaan, mutta sen aika ei välttämättä ole vielä tänä syksynä. Just näin. Pakko kysyä, kun aina urheilijat sanoo sitä, että pelipäivät on juhlapäiviä, niin onko se sitä myös selostajalle? No kyllä se on, mutta no se riippuu myös vähän sit siitä, että vaikka liigaa kun tehdään, että mille paikkakunnalle lähdetään. Et siis totta kai selostaminen on niinku unelmaduuni itselle. Ja tykkään tästä todella paljon, mutta kyllä se sitten pitkän runkosarjan aikana, kun tuossa syyskuussa aloitetaan ja mennään sinne pitkälle kevääseen, niin kyllä se matkustaminen, se on alkanut tässä niinku varsinkin nyt pari viime vuotta vähän niin kuin silleen enemmän painaa enemmän kuin silloin alkuaikoina. Et ei se nyt mitään herkkua ole silleen, että kun sä torstai-aamuna heräät, tämä nyt on vaan niinku räikeämpänä esimerkkinä, mutta sä katsot, että okei, no sä tiedät jo edellisen päivänä sen, että sä lähdet huomenna Vaasaan, mutta torstai-aamulla herätys 8, no niin, aamupalaksi jotain, hampaat pesee. Sitten lähtee ajaa 6 tuntia Helsingistä Vaasaan. No se on aika niinku, se menomatka on vielä sille ihan siistiä, että on valosaa ja just mitä puhuin tuossa ennen, että näkee vähän kun Suomen luonto vaihtaa värinsä syksyllä, mutta sitten sen niinku pelin jälkeen, sanotaan, että jos vaikka sportin matsi on mennyt tai menikin jatkoa vielä pari vuotta sitten, niin sitten Sähköareenan pihasta pääsee lähtee takas Helsinkiin autolla about 22.30. Siitä 6 tuntia kotiin, sä oot niinku 4 aikaa aamuyöllä kotona, sä oot edellisen päivän lähtenyt 8, niin siinä mielessä se ei nyt välttämättä ole sitä niinku juhlapäivän elämistä, mutta on se juhlapäivä ja se on tavallaan niinku se aamusta lähtee kun herää, niin kyllä siinä on niinku semmoinen fiilis, että jes, että tänään pääsee tekemään, mikä se peli sitten onkin. Mutta tuohon on varmaan niinku päivästä riippuen vähän erilaisia vastauksia, mutta kyllä se on se juhlapäivä, näin se voi sanoa mun mielestä. Joo. Miten jos ajatellaan erilaisia urheilutapahtumia, että kun puhutaan runkosarjasta, niin on se varmaan, jos ajatellaan, että mennään sinne playereiden puolelle ja pitkälle kevääseen ruvetaan olemaan niin kovimpien ratkaisupelien äärellä, niin varmaan se niin selostajallekin tulee koko ajan enemmän sellainen fiilis, että jes, että nyt ollaan niin isoja juttuja äärellä. Tai sitten jos ajatellaan sitä, että ollaan vaikka arvokisoissa futiksen puolella tai minkä muun tahansa lajin kanssa, tai sitten olympialaiset. Että onhan se varmaan siinä mielessä kanssa niin kuin aina eri levelillä se homma. On se. Tuossa lätkäskin, niin totta kai se nyt on sitten, kun mennään lähemmäs kevättä ja alkaa aurinko taas uudestaan muutama kuukauden tauon jälkeen paistaa, niin onhan se tavallaan ne runkosarjan vikat kierrokset, kun joukkueet hakee niitä asemia ja aletaan katsoa, että mille sijoille mikäkin seuraa sijoittuu ja mitkä ne mahdolliset playeriparit on, niin totta kai se on niinku, sittenhän se tavallaan se fiilistely vasta alkaa, että siinä on niinku tavallaan pelaajat, seurat, fanit, kaikki siihen, mikä siihen lätkäbisnekseen liittyy, on painanut sen kauden läpi ja sitten tullaan siihen ratkaisuhetkeen, se, että ketkä pääsee pudotuspeleihin, ketkä ei. Ja sitten se vasta alkaa se niinku lopulta sen kauden ja tulevan mestarin mitalistien jännittäminen. Mutta sitten sama juttu mun mielestä jalkapallon arvokisoissa, niin mitenkään väheksymättä perusrunkosarjapelejä lätkästä tai alkulohkopelejä futiksessa, niin kyllähän ne jatkopelit on sitten niinku, ne on varmaan kaikille siisteempiä, koska siinä on vaan se yksi ottelu, mikä merkitsee. Et siinä jatkovaiheessa ei enää vaikka MM-kisoissa tai EM-kisoissa futiksessa voi enää päättyä se peli tasan, vaan siinä sitten haetaan vaikka rankkareiden kautta se voittaja. Ja sitä siinä sitten kimpas jännitetään niin telkkarin toisella puolella kuin sit selostajanakin tai asiantuntijana studiossa, niin onhan se niin, ainakin itselleen, että ne kuitenkin niinku arvokisoissa futiksessa varsinkin ne jatkomatsit on niinku ylivoimaisesti siisteempiä. Kyllä varmasti just näin. Toi on myös mielenkiintoinen, miten ihmismieli toimii noissa, että just että itsekin ajattelee aina sen, että ne kevään pelit on niinku tosi tärkeitä, että ne on ne kovimmat pelit, vaikka niinku runkosarjan loppupelitkin, että just haetaan niitä sijoituksia. Mutta sitten kun miettii sitä niinku siltä kantilta, että no toisaalta onhan se ensimmäisen kierroksen pelikin ihan yhtä tärkeä, että samat 3 pistettä siellä, mutta sitten taas kun ihmismieli kääntää sen niin, että okei nyt kun pelataan vikaa 10 kierrosta, niin tästä voi saada sen 30 pinnaa tyyliin ja mennään vaikka sen 3 sijaa eteenpäin tai muuta. Se on kyllä hauska. Mutta joo, mitkä on ollut sulle semmoisia niinku mieleenpainuvimpia selostuskokemuksia? Vastaan tähän aina, jos joku sattuu kysyä, niin 2019 naisten jalkapallon maailmanmestaruuskilpailut pelattiin Ranskassa. Mulla oli siis alkulohkovaiheen viimeinen ottelu Argentiina vastaan Skotlantia. Siinä oli tilanne se, että molemmilla oli mahdollisuus voitolla mennä jatkoon. Skotlanti oli ylivoimainen suosikki. Argentiinalla ei ollut siis yhtään tehtyä maalia 2 peliä. Oliko niillä
tyyli 2 pallokosketusta vastustajan rangaistusalueen sisällä, ei yhtään laukausta siis kohti vastustajan maaliin. Ja se pelihän oli sitten aika kultaa muistot, mutta se oli mun mielestä Skotlannille niinku aika odotetusti 3-0 ekan puoliajan jälkeen, tai olisiko niin, että 3-0 tuli siinä niinku toka jakso alkuun. Ja sitten se oli vähän semmoista, niinku, että no tässä ei nyt tule yllätystä, mutta sitten siinä alkoi niinku viimeisen puolen tunnin aikana tapahtua semmoisia asioita, mikä niinku vei mennessään, että tommosia pelejä jos tulisi, niin kuin jokainen selostettava matsi, niin tämähän olisi sitten olisi niinku juhlapäivä joka päivä. Mutta sitten siinä tuli Argentiina, tuli 3-1, 3-2 ja vielä lisäajalla tasotti 3-3. Ja siinä annettiin lisäaikaa, muista edelleen tämän pohjoiskorealaisen erotuomarin Ri Yang-un nimen. Hän antoi siis, tai tuomaristo antoi joku 8 minuuttia lisäaikaa. Sitten tuli lisäajalla, ennen tätä 3-3 tasoitusta tuli siis rankkari, VAR-tarkistus, siinä meni pari minuuttia, sitten se rankkari vedettiin, veskari torju, Skotlannin maalivahti Lee Alexander torjui sen, ja sitten tämä Bon Segundo Argentiinalta epäonnistui, mutta sitten se otettiin uusiksi, mentiin taas tutkiin VARia ja todettiin, että se veskari oli lähtenyt sieltä viivalta liian aikaisin, ettei ollut jalkaa viivan päällä. Uusi rankkari ja siitä sitten pallo maaliin ja peli oli 3-3. Ja tosiaan tästä 8 minuutin lisäystä oli pelattu joku femma siinä, vaan sitten se peli ei periaatteessa ollut kertaakaan ollut käynnissä. Sitten mä niinku tajusin sen tilanteen viimeistään siinä vaiheessa, että tosiaan peli on nyt 3-3 ja tää on semmoinen tilanne, että tää ei riitä kummallekaan. Että jommankumman pitää tehdä se voittomaali. Ja sittenhän mä niinku fiilistelin jo sitä, että no nyt se tulee, koska molemmat alkaa varmaan ottaa riskiä, kun tiedostaa tilanteen. Mutta sitten siinä kävi vielä niin, että huolimatta näistä VAR-tarkistuksista, niin se erotuomari lopetti sen pelin ennen sen siis annetun lisäajan täyttymistä, mikä oli niinku täydellinen antikliimaksi. Että sitten se peli päättyi 3-3 kaikkien tapahtumien jälkeen, mutta kumpikaan ei mennyt siitä jatkoon. Se on jäänyt silleen niinku elävästi mieleen. Mutta mä edelleenkin alkaa hymyilyttää se fiilis, kun mä tajuan, että nyt tää on 3-3 ja tässä täytyy tulla se ratkaisumaali, että sitä pääsisi niinku fiilistelemään. Mutta se jäi kokematta, mutta se jäi kyllä elävästi mieleen toi peli. Voi kuvitella. Joo, ja toi niinku tilanne, että pari kertaa siitä pilkulta ja sitten yhtäkkiä on se 3-3. Sitten sulla on sitä lisäaikaa se 3 minuuttia tyyli ja lisäaikaa vielä siihen, kun on 5 minuuttia veivattu siinä pilkulla sitä palloa ja VAR-tarkastukset siihen. Niin. Ja sitten yhtäkkiä se vaan loppuu ja sitten kaikki jää silleen katsoa, että okei, selvä. Joo, mutta siitä on nyt se 5 vuotta aikaa. Et on siis hienoja pelejä tullut sen jälkeenkin, mutta ei ole samalla tavalla jäänyt yksikään mieleen. Joo. Toi on kyllä mielenkiintoinen ja kyllä niin kuin, jos ajatellaan niin kuin tarinan rakentamista ja kerrontaa sieltä taustalla nyt esimerkiksi EM-kisoista, oliko se D-lohko, missä ne oli kaikki 2 kierroksen jälkeen tasapisteessä. Joo, mä muistan oliko lohko D, mutta siis tää lohko, missä oli Kroatiat ja joo, kaikki oli siis tasapisteessä. Kyllä. Kyllä sekin niin kuin varmasti, siinä, jos ajattelee selostaa, niin tavallaan pitää varmaan vähän seurata sitä, että mitä siellä toisessa pelissäkin tapahtuu. Miten muuten noissa, kun tiedän, että on paljon sitä ainakin, kun somea lukee, niin moni ärsyttää se, että nyt se selostaa kertoo, että paljon se peli on, että mä olisin halunnut katsoa sen tulospiilossa se matsin sitten myöhemmin. Niin kuinka paljon sä joudut miettimään sitä siinä selostamisen aikana? Selostamisen aikana en tippaakaan, mutta niin kuin se päätöshän tehdään jo ennen peliä niin kuin tavallaan, tai itse teen sen päätöksen. Totta kai siitä tulee keskusteltua ehkä vaikka toisien selostajien, juontajien kanssa, että mitä te niinku, mutta siis tommosessa tilanteessa vaikka nyt futiksen arvoturnauksessa, viimeinen lohkovaihekierros, kaikilla on sauma päästä jatkoon, niin olisi se vähän tyhmää olla huomioimatta sitä samaan aikaan käynnistynyttä rinnakkaisottelua, koska sillä on merkitys siihen otteluun, mitä siinä niinku itse seuraa tai katsojat seuraa. Ja kyllä mä uskon, että kyllä nykyään siis niinku katsojat, vaikka niitä samoja palautteita on tullut vastaan, että miksi selostaja mainitsee nyt käynnissä olevan rinnakkaisottelun tuloksen, että ajoin katsoa sen jälkikäteen niinku nauhoilla. Mä ymmärrän sen, niinku, siis totta kai, jos on maksettu vaikka kanavapaketti, niin sitten jos joku haluaa katsoa vaikka kaikki liigakierroksen ottelut putkeen, niin antaa mennä vaan. Mutta tuossa tapauksessa se on mun mielestä aika perusteltua ottaa kiinni. Ehkä mä teen sen niinku nykyään itse ainakin silleen, että mä niinku tietyllä tavalla varoitan, että nyt aion tyyliin mainita tässä toisen ottelun tuloksen, että laittakaa korvat kiinni. Ja se nyt niinku silleen, ei sitä voi hirveän smoothisti tehdä, mutta pakkohan siihen on ottaa kiinni. Kyllä. Koska sitten jos tavallaan siinä sun pelissä tuleekin joku maali, että nyt tää on 1-0, ihan sama kummalle, mutta jos sillä ei ole mitään merkitystä, koska siitä toisella pelissä on tullut maali, mikä taas tarkoittaa sitä, että näistä ei kumpikaan nyt ole pääsemässä jatkoon, niin täytyyhän se tuoda ilmi, koska sitten se on vähän tyhmä
lopettaa se lähetys. Ja näin Kroatia voittaa 1-0, mutta enpäs kerrokaan, että miten tuo toinen peli on päättynyt, että sitä voitte sitten mennä kaikki jännittämään jälkilähetyksen. Nyt tämän ottelu päättynyt, kiitos seurasta, moi kuulemiin. Kyllä. Että täytyyhän se tuoda siihen esiin, mun mielestä. Mutta toi on kyllä hienoa että niin kun sinä plus monet muut selostajat tekee tänä päivänä sen just noin, että sanoo, että no hei, nyt aion kertoa sen toisen ottelun tilanteen tai tuloksen, että nyt jos et halua kuulla ja haluat katsoa jälkilähetyksenä, Kyllä. niin nyt me keittiöön tai jotain muuta käy jääkaapilla. Kyllä, mutta sitten täytyy tuohon vielä sanoa, että olihan vaikka näissä Saksa EM-kisoissa, siihen tässä kyseisen lohkokierroksen aikana, siihen tuli myös niinku kansainväliseen lähetykseen graffana siihen alareunaan se niinku live standings, mitä tietysti tulee vaikka Valioliigassa ja La Ligassa Serie A:ssa, kun on viimeisiä kierroksia pelataan, että miten ne sen hetkiset tilanteet vaikuttaa siihen sarjataulukkoon. Mutta se, että moni tuntuu kaipailevan sitä vanhaa Urho TV-aikaa, että tuli niitä blingejä. Bling ja sitten välähtää sinne alareunaan, että IFK Kim Hirsovits 4-2. Ja tavallaan siis mä kyllä tykkäsin siitä. Ja mä oon itsekin sitä tehnyt silloin graffahommista. Tulee sinne järjestelmään ja sitten pitää painaa sieltä enteriä. Sitten se tulee sinne. Kyllä. Et se oli myös semmoinen varoittava tekijä. Oli ensimmäinen horjahdus. Varoittava tekijä silleen niin kuin katsojalle, että nyt olisi tämmöistä niin kuin tapahtumassa. Mutta ymmärrän myös siis juuri se lähtökohta siitä, että näin saattaa tapahtua. Ei onnistunut rakentaminen. Ei se mitään. Jatketaan. Kysy vaan seuraava kysymys. Noin, saa heti. Ammattilainen. Kyllä. Mutta joo, täytyy sanoa, että se oli kyllä hauska. Oliko se UHTV-aika, kun siinä tuli se 3-2-1, niin kuin sekuntilaskuri alaspäin ja sitten tuli se maalintekijä. Joo, kyllä. Yes. Et se ei tavallaan niinku spoilannut, vaikka sehän spoilasi ihan täysin siitä, koska kyllä. Ääni tulee. Ja sitähän ei tiennyt, koska se lähtee menee siihen. Mutta ehkä sitten se toimi silleen, niinku, että joku halusi katsoa näin. Et siis tosta tapauksessa mä sitten niinku ymmärrän sen närkästymisen, että jos se selostaja sitten mainitsee vielä sen niinku tavallaan sen blingin lisäksi. No niin, ja kuten nähdään, niin Lappeenrannassa Saipa siirtynyt johtoon. Et ehkä sitten. Mutta ehkä runkosarjan aikana niin mä pyrin itse olemaan kyllä hiljaa sitten, että jos niitä tulee vaikka nykyään lähetyksiin. Niin. Toi on vähän semmoinen juttu, että niinku taas, että joku tykkää, joku ei. Kaikkea on mahdoton mielittää. Se on, ja se varmaan niin kuin monissa hommissa itsekin joutunut sitä välillä itselleni muistuttaa, että kun sä et voi kaikkia miellyttää. En tässä, en siinä omassa päätyössä kouluttajana tai sä urheiluselostajana tai muuta, että on aina joku, joka on sitä mieltä, että jos sen arvosta, että kannattaa käyttää tähän aikaa, vaikka katsoa tätä podia tai muuta. Mutta joo, se on just näin. Millaista palautetta selostajat saa? Mä tietenkin näen sen, mitä tekin näette, että mitä tulee someen, se kaikki mahdollinen, niin hyvässä kuin huonossakin, mutta millaista teille tulee ihan sinne niin kuin toimitukseen saakka? Tai tuleeko sulle esimerkiksi somessa? No sitä tulee sanottaa itselle, kun mä oon niinku kuitenkin käytännössä freelancerina. Että mä en ole vaikka, niinku, mä tiedän, että ne, ketkä nyt on Yleisradiolla vaikka selostanut vuosia, niin niillähän on ne samat sähköpostiosoitteet ollut jo aika pitkään. Että niille tulee sitten ihan niinku, en tiedä tuleeko enää semmoista, niinku, että vanhan liiton aikaa, että tulee kirjepostia, että maanantaisin avataan se postisto ja sitten luetaan sieltä niitä ihmisten lähettämiä juttuja. Ei varmaan tule, koska nykyään voit laittaa puhelimella sen. Mutta siis kyllä sitä tulee laidasta laitaa. Nykyään ehkä vähemmän kuin alkuaikoina. Omakohtaisesti ehkä sanoisin niin, että se on itsellä liittynyt aina, tai lähes aina, sanotaan 90% siitä, että no liigan lähetyksissä on tullut tosi paljon. No viime kaudella tuli 1, mutta sitä ne tuli aika paljon, no ei nyt silleen paljon, muutamia kauden aikana, liittyen siihen, että mä olisin vaikka Jukurit Lukko-pelissä, niin vaikka Lukon puolella. Ja on tullut pelejä, joissa on tullut 2 eri palautetta, että mä oon ollut molempien joukkueiden puolella. Ja sitten sitä on niinku, totta kai sitä silloin alkuaikoina, kun sai tämmöisiä niinku palautteita, jotka nyt ei mun mielestä ole silleen mitään, niinku, että sä oot ihan paska, että tuu pois sieltä. On niitäkin tullut, mutta ne on sitten tavallaan, että ne tulee nimimerkkien takaa usein. Että harvaan sitten tullut omalla nimellään sanoa, että sun pitäisi lopettaa toi homma tai muuta. Mutta sanotaan, että sitä palautetta tulee laidasta laitaa. Hyvin yleinen on kyllä toi, että niinku puolueellisuus, sitä on tullut pohdittu just, että mistä se saattaa johtua. Niin, no mä oon aikaisemminkin sanonut jossain, mutta just se, että mistä puhun sullekin siitä aikaisemmin, että jos mä vaikka on Mikkelis, kotijoukkue tekee sen maali, niin siihen tulee se yleisön kohdus, halli repee, lähtee maalibisit soimaan, niin totta kai sitä paikan päällä myös vähän niin kuin innostuu itsekin selostajana eri tavalla, sit kun se vierasjoukkue tekee maali. Siellä on niin kuin aika hiljasti yleensä, kun vierasjoukkue tekee sen maalin.
niin siihen ei tule sitä samaa tunneryöpsädystä muuta. Se saattaa kuulua ja kuuluukin siinä äänimaisemassa, mutta kun ne on tavallaan semmoisia juttuja, että en mä sinne niinku itse pysty lisäämään mitään kenttäkohduksia tai fiilisääniä tai muuta. Sitten no puolueellisuus on yksi, ja sitten niinku paljon tietysti jutellut tässä vuosien aikana kollegoiden kanssa, niin yksi semmoinen klassikko tavaramerkki on niinku liittyy pelaajien ääntämisiin tai nimien ääntämisiin ylipäätään. Et se on semmoinen, mä luulen, että se ei tule koskaan niinku poistumaan sen laatuisen palautteen määrä. Ja siis nykyään itse, jos mä semmosia saan, niin no, jos ne on semmosia viestejä, niinku, että mitkä on laitettu silleen niinku hyvässä hengessä, eikä vaan se, että hei, lausut ton pelaajan nimen määrin, että tuu pois sieltä, niin sit mä niinku hyvin usein myös vastaan. Ja kyllä mä niinku itse omakohtaisesti sanon, että mä teen itse asiassa todella paljon taustaduunia pelaajien nimien ääntämisen eteen, varsinkin kun mä selostan La Ligaa vielä viime kauteen asti, en tiedä jatkuuko nyt vielä syksyllä seriaa maikkarilla, sitä jännitetään, mutta varsinkin jos tulee uusia pelaajia itselle, niin ainahan mä jostain pyrin selvittää sen, että miten lausutaan. Varsinkin italiankieliset nimet, siellä on tietty ääntämissääntö, espanjankielessä sama homma, ranskankieliset pelaajat erikseen. No sitten on tämä klassikko, minkä mä oon aikaisemmin sanonut, Kevin De Bruyne Belgiasta, että niinku, hän sanoi itse sen Kevin De Bruyne, mutta sitten yritäpä Aleksi sanoa sitä tässä, niinku, ja kun tiedät, että koskee aika monta kertaa palloa, niin se käy raskaaksi, niin siihen joutuu tehdä semmoisen välimallijutun. Mutta tosi monesti niinku ehkä sitten tuntuu siltä, että kun tulee vaikka just se palaute, että hei sä äänät tänne väärin, että sä et osaa tätä hommaa ja muuta, niin sitten aina niinku välillä miettii, että miettiiköhän se palautteenantaja yhtään, että onkohan siihen tämä selostaja tehnyt mitään taustaduunia. Ja sitten on tullutkin pari semmoista juttua, että kun on silleen, että hei kiitos vaikka esimerkkinä Vesku palautteesta, että hyvä huomio, itsekin pohdin tätä, kun lähdin selvittämään asiaa, mutta sitten kun se perustellusti vastaa siihen, että hei itse asiassa tässä seuran julkaisemassa videossa pelaaja itse ääntää nimensä näin, kun sitä häneltä vielä erikseen kysytään. Ja tätä nimeä on käyttänyt hän myös entisessä seurassaan tässä haastattelussa. Ja sitten se usein kääntyykin siihen, että oho, enpäs ollutkaan huomannut. Yksi esimerkki oli se, että no luulin, että se äänetään toisin kuin itse sanoit, koska se sanotaan Fifassa näin. Ja totta kai siis niinku englanninkieliset selostajat, niin varsinkin NHL:ssä tulee kippokappoja, kaapokakkoja ja muita, niinku, että aina pitää niinku siis pyrkii löytää se järkevin vaihtoehto, koska siellä on myös semmosia nimiä, mitkä on tosi vaikeita. Että sit niinku suomalaisen suuhun ehkä järkevämmin sopivaksi. Mutta toi on niinku tiivistetysti taas pitkä vastaus. Mä melkein muistan, mitä sä kysyit, mutta isommat palautteet on se, että on puolueellinen tai sitten, että ääntää jonkun nimen väärin. Toi on mun mielestä jännä, koska niin kun, jos ei sieltä tule jotain niin kun aivan räikeätä siltä selostaa, silleen, että sä et oikeasti tiedä, kenestä on kyse, niin se on mun mielestä jotenkin hassu, että siihen ääntämiseen otetaan niin paljon kiinni. Siis siinä mielessä, koska niin kuin mun mielestä, jos mä ajattelen itseäni matsin katsojana, niin kyllähän mulle niin kuin on tärkeää, että mä ymmärrän, että kenestä on kyse. Eikä se, että onko se nyt millilleen niin kuin ne vaikka Ranskassa ääntää sen pelaajan nimen. Niin eihän se voi, niin kuin, kun sä et natiivi ranskankielinen ole, niin ethän sä voi samalla tavalla todennäköisesti sitä myöskään ääntää. Niin, tai kyllä se harjoittelemalla no varmasti pystyy. Joo. Mutta siis totta kai mä ymmärrän vaikka Italo-futiksessa, siellä on niinku, siis semmosia, no esimerkki tulee aina Lazio, legendaarinen kapteeni tai monivuotinen kärkipelaaja Ciro Immobile, niin kyllä mä oon ekat sellaiset, mä vedin, niin sanonut Immobile, että mä niinku painotan sen ääntämisen väärää kohtaan, niin sitten kun mä saan eka kerran tietää, että hei, sä äänät on väärin, sitten mä tsekkaan sen eri tavalla, kun mä en vielä silloin ehkä samalla tavalla katsonut, kun veti vaan fiiliksellä, että kyllä mä nyt Italiaa osaan lausua ja puhua, niin sitten tuli oivallettua, että no näin se meneekin. Ja sitten laittaa siihen, että hei kiitos, että otin tästä nyt vinkistä vaaria, jatkossa menen tällä, niin kuin sanoit, mikä on oikea. Just näin. Mutta harjoittelu tekee ehkä tässäkin mestari. Kyllä. Ja asiantuntevat palautteet, täytyy sanoa, että mun yksi lempitarinoissa, mitä on sulta kuullut toisen podin kautta, oli tämä Flamingelle rehtori. Niin siis aivan huikea setti. Ja siis niinku se, että joku tollaisella pieteetillä jättää palautetta, niin vitsi miten siistiä. Joo. Ihan mahtava keissi. Siis se oli jotenkuinkin näin, että Mä voin se kertoa. Se oli siis EM-kisat futiksessa 2021, nämä siirretyt kisat miesten. Niin siis mulla oli Hollanti-Ukraina-ottelu ja mä sain sitten pelin jälkeen viestin Asikkalan suunnalta. Että se oli tosi asiallinen palaute ja siitä niin kuin edelleen on kiitollinen, että tämä henkilö avasi sen niin kuin tosi hyvin. Mutta kyse koski siis, kun ottelu pelattiin Amsterdamissa, Johan Cruyff-areenalla. Niin mä vedin sen niin kuin Johan Cruyff, niin kuin se nyt on englanninkielisissä ohjelmissa vaikka missä niin kuin aina äänetty. Niin sitten tämä
flaamin kieltä tutkinut lehtori laittoi palautteen, että sitä ei niin kuin äännetä Johan Cruyff, vaan se, koska hän on tietyltä alueelta alankomaista koton, niin se on Cruyff. Ja mulle tää tuli niinku, että miten se voi mukaan olla, mutta totta kai kun mä luin sitä viestiä ja katsoin, että tää on ihan oikea ihminen, niin mä ajattelin, no hei, että näin sen on pakko mennä ja tää on muuten fakta. Ja sitten mä vähän perehdyin, totta kai aloin silti googlaamaan asioita. Sitten mä totesin, että tää on niinku juuri näin, kuten tässä sanotaan. Ja sitten mä vastasin, niinku, että hei kiitos tästä ja esimerkkinä siitä, mihin tämä voisi mennä, niin se meidän keskustelu jatkoi. Hän kiitti siitä, että mä kiitin häntä ja sitten meidän keskustelu jatkoi siitä, että mitkä on Hollannin menestysmahdollisuudet näissä kisoissa. Vitsi, mitä siisti. Mutta ne on aika harvassa tommoset palautteet. Tulispa noita enemmän. Joo, kyllä varmasti. Ihan älytä. Ja siis toi just, että kun se on niinku perehtynyt noin vahvasti siihen aiheeseen, että joo, että se on jostain tietyltä hollannin kielen, tai niinku hollannin alueelta tai alankomaiden alueelta just tietystä paikkaa, niin se on tietyllä tavalla äännettävä. Kun sitten taas voisin kuvitella oma kosketuspintaan taas Belgian puolella, missä kävi vaihos pyörähtämässä. Ja sitten taas siellä varmaan niinku puhtaasti se flaamin puoli, niin saattaa olla hyvin eri tavalla, miten se äänetään. Voisin siis kuvitella, en tiedä. Kyllä. Joo. Niin, no ei sitä silleen niin kuin ehkä samalla tavalla pysty suomalaisen ymmärtämään, mutta Suomessakin, kun tästä mennään itään tai länteen, niin se puhe muuttuu. Niin. Tulee murteita. Jep. Ja sama juttu on se on tietysti vaikka jossain Italiassa, saat lähteä Roomasta 20 kilsaa, niin siellä puhutaan monien mielestä kuulemma jo ihan eri kieltä tavallaan. Mutta on tommosia sitten, että niin varmaan sitten urheilussa jonkun pelaajan kohdalla, niin joku tietty pelaaja X, niin saatetaan ääntää vaikka tyyliin Italian Sipossa tällä tavalla, ja sitten kun menet Italian Lappeenrantaan, niin se on ihan eri tavalla. Mutta siis taas niinku tuohon, että joku kultainen keskitie siihen pitää löytää. Kaikki niinku kuitenkin tärkeintä on se, että ymmärretään, kenestä puhutaan. Jep, just näin. Kyllä. Tuoks toi some paljon niinku lisää palautetta verrattuna siihen aikaisempaan? Sä oot tietenkin, niin kuin sanotaan, sä oot kuitenkin some-aikakaudella koko aika tehnyt, mutta jos sä oot puhunut vaikka niin kuin kokeneempien kollegoiden kanssa, niin onko se ollut aikaisemmin sitä, että sä oot tullut kirjekyyhkyllä ja postitse suurin piirtein, ja nyt sitten some-aikana, niin se on paljon helpompi? Niin, no kyllä se sitä on ilmeisesti ollut. Silloin kun ei ole mitään Twittereitä tai Instagramia tai muita ollut, niin kaikki nyt varmaan ymmärtää se, että se palautteen antaminen on ollut vaikeaa silleen, tai vaikeampaa, mitä se on nykyään, mutta kyllä niitä viestejä tulee. Että sit niinku, no aluksi sitä meni aina silloin vuosia sitten niinku heti lähetyksen jälkeen katsoa, että no onko tullut viestipyyntöä Instagramiin, että onko joku nyt taas niinku laittanut. Tai aina niinku toivoo, että sieltä tulee jotain posia. Kyllähän niitä posiviestejäkin sitten totta kai tulee, että niinku, kun puhutaan palautteesta. Palautetta on huonoa ja hyvää, mutta niin se on niin paljon helpompaa nykyään. Totta kai. Sä voit vaikka Twitterissä hetkessä naputella sen sun palautteen ja tägäät siihen sen, kelle se palaute on osoitettu, niin saattaa tulla vielä notifikaationa, bling, ja sit sä katot sen. Se tulee aika henkilökohtaisesti. Kyllä. Et siinä somessa on tietysti hyvät ja huonot puolet, mutta ei sitä palautetta ainakaan itselle niin paljon ole tullut tai tuu, että mä jotenkin kokisin, että mun ei pitäisi olla somessa. Et tietyllä tavalla tää on kuitenkin julkinen ammatti ja sitä palautetta saa antaa ja pitääkin antaa. Et niinku, se täytyy myös sit tietyllä tavalla hyväksyä tässä urheiluselostana. Kyllä. Tuli tosta muuten lennosta fläsärinä mieleen. Mäkin olen antanut sulle palautetta ja se tuli itse sulle ja Köllille. Muista, me oltiin tekemään jotain IFK-treenimatsia. Joo, se taisi olla, oliko se viime vai toissa kaudella. Ja siis tietenkin kun itse pienestä pojasta saakka seurannut IFKta, niin jotain tarttunut mieleen seuran ja pelaajien historiasta ja näin. Ja siis se oli joku tämmöinen, että Kölli oli pelannut kyseisen pelaajan kanssa samassa joukkueessa. Ne oli se oli TPS-puolustaja Sisu-Petteri Lehtosen faija Riku-Petteri. Joo, just näin. Ja kun jotenkin se keskustelu meni niin, että tai siinä lähetyksessä heitin sen, mä heitin Köllille faktana sen, että joo, että hei, sä oot muuten pelannut tämän Sisu-Petterin faijan kanssa samassa joukkueessa. Köllihän oli siis suorassa lähetyksessä niin silleen, että no itse asiassa ei kyllä ehitty samaan aikaan pelaa. Sitten sä laitoit yli joku kuvakaappauksen mulle, missä ne on samaan aikaan jäällä. Ja sitten mä näytin vielä siinä live-lähetyksessä sitä, mä musta oliko se erätaulua, peli olisi käynnissä Köllille, mutta Kölli oli vaan siinä näin, että eihän niinku, no okei, siitä oli yli 20 vuotta aikaa. Kyllä. Mutta olivat pelanneet samassa joukkueessa. Joo, siis mä muistan sen siitä, koska mä jotenkin se niin kun muistikuvat oli siitä kaudesta nimenomaan, kun se taisi olla sama kaus, kun Riku-Petteri Lehtonenhan loukkaantui aika pahasti silloin. Kyllä. Niin siinä jotenkin muistan, että Kölli oli jotenkin läsnä siinä kuvassa tai jotain, niin siitä tuli vaan mieleen se.
Ja se oli, siis sehän oli ihan niin kuin puhtaasti hyvän tahtoinen, koska, joo, totta kai. Koska kyllähän niin kuin itsekin ymmärtää se, että jos sä pelaat monta kymmentä vuotta ammatiksessa eri jengeissä ja vaikka samassakin jengissä pelaisit koko niin kuin uras ja pelaajat vaihtuu siinä vierellä kaudesta toiseen, niin et sä voi millään muistaa kaikkia. Varsinkaan 20 vuoden jälkeen. Joo, ja tämäkin on semmoinen asia, että harva välttämättä ymmärtää, että näin se on, mutta ehkä niin kuin teet 20 vuoden ura duunissa kuin duunissa, niin muistat sä sun duunikavereet 10 vuoden päästä, kenen kanssa sä oot aloittanut? Välttämättä. Riippuu firman koosta tietysti. Niin, kyllä, mutta siis jos miettii niitä kaikkia ihmisiä, ketä siinä on ollut ympärillä, niin nimenomaan. Ei jokaista yksittäistä voi millään muistaa. Kyllä. Tai ainakaan tollaisessa niin nopeassa tilanteessa ja hetkessä. Heille ei sitten ole erittäin hyvä nimimuisti tai valokuvamuisti tai joku vastaava. Niin. No siis mulla on kyllä silleen esimerkiksi meidän niin kuin yhteisen historian muisti hyvin, että muistan just ne ensimmäiset kerrat, kun tullut Kaukalos vastaan, niin sen muistin ja sitä kautta tiesin, että on helppo laittaa sulle viestiä ja kysyä, että tuutko Turvakästiin vieraaksi. Että se oli silleen hauska ja sanoinkin sulle tuossa ennen kuin ruvettiin hommia tekemään tätä jaksoa tekemään, että saattaa olla, että nostan semmoisia asioita esiin, mitä et välttämättä itse edes muista. Kyllä. Ja sitten mä aloin heti miettiä, että mitähän ne asiat voi olla, mutta mulle tuli pienen miettimisen jälkeen mieleen, että nimenomaan Hernesaaren jäähalli ja Helsinki Super Skunks. Ja. Valitettavasti jo kuopattu jääkiekkoseura. Kyllä. Joo, se ja sitten toi IFK:n futispuolelle selkeästi ne kantavat voimat siellä. Kyllä. Hyvä. Hei, otetaan tämän jakson osalta tähän väliin pieni breikki. Jatketaan seuraavan jakson parissa, eli laitetaan tähän semmoinen clamp. Noniin, nyt on taas tauolta palattu. Sen verran vauhikasta tekemistä, että otettiin pieni tauko väliin ja nyt mennään taas. Tervetuloa takaisin. Kiitos. Hyvät vissyt. Joo, kyllä. Joo, tuossa kanssa mietittiin tämmöistä mahdollisuutta, että nyt on kahden firman tuotteet tässä esillä, että jos joku vissyfirma siellä linjoilla on, niin yhteistyöt kiinnostaa. Suosittelen. Kyllä, yes. No hei, ollaan monta juttua kerätty käymäänkin jo tässä läpi, mutta ehkä se, mitä tuossa taustatöitä näin tutkivana journalistina tein, niin tietenkin oli tämä Ilta-Sanomien vai Ilta-lehden juttu. Ilta-Sanomat, joo, 2021. Kyllä, missä puhuttiin unelmatyöstä, eli sun nykyisestä ammatista urheiluselostajana, ja niin kuin sunkin kanssa ollaan tästä puhuttu, niin ehkä vähän raflaavalla otsikolla, mutta kerro meidän kuuntelijoille ja katselijoille, että mitä kaikkea, koska voi olla, että moni heistäkin sitten tähän uutiseen vielä törmää. Niin. Joo, no siis tämä uutinenhan liittyy tavallaan, tai se miten tämä jutun tekijä tämän jutun mulle ikään kuin myi, eihän sitä otsikkoa tehnyt, se oli kuten sanotaan aika raflaava, mutta siinä vähän niin kuin käsiteltiin sitä, että miten mä valmistauduin kesän 2021 futiksen EM-kisojen selostamiseen, ja siinä oli siis lehtijuttu tehtiin, ja sitten Sanomalla luultavasti Rantasen Vesa sitten otsikkotaiturina sen muovasi vähän silleen, että siinä oli puhetta siitä, että kysymys oli jotenkin, että onko joutunut jotenkin muovaa toimintatapoja tai muita. Ja mä niin kuin kerroin siihen vuoteen just liittyen sen, että kun mä olin 2021 ollut selostamassa EM-kisoja, tai itse asiassa tämä juttu oli muuten 2022, kun se liittyi siihen aikaisempaan vuoteen, mutta se oli, mulla oli ekaksi ne futiksen EM-kisat, ja sitten mulle tuli aika perään se Tokion olympialaisjuttu, beach volley homma. Ja sitten siinä oli, kun ne elokuussa loppui ne Tokion olympialaiset, niin silloinhan alkoi Maikkarilla jo sitten niinku La Liga-kausi. Pari viikkoa myöhemmin seriaa ja sitten tuli syyskuun puoliväli ja liiga, niin siinä puhuttiin tavallaan, tai se miten se otsikoitiin se juttu oli, että uupui unelmatyössä. Ja kyllä se niinku pitää osittain paikkaansa. Sanotaan näin, että kun mulla oli kertynyt tosiaan nämä mainitut työprokkikset tässä, niin mä en oikeastaan missään vaiheessa ollut ehtinyt pitää lomaa sen edellisen SM-liigakauden päättymisen jälkeen, että kun keväällä mun loppui runkosarjaa selostukset, niin sitten mä jatkoin aika suoraan siitä selostaa jalkapallo kotimaisia otteluita. Miesten ykköstä vedin tuossa vielä silloin Veikkausliigan ohella aikaisemmin sitä, mutta niinku sitten tuli se futiksen päälle ne EM-kisat, olympialaiset ja sitten niinku periaatteessa pitänyt mennä suoraan selostaa La Ligaa. Ja sitten mä vaan niinku oivalsin siinä niinku kesken jo olympialaisten, että se oli 2 viikon aika intensiivinen rupistus, että nyt tässä on niinku vähän silleen niinku semmoisia merkkejä, että jos mä nyt rupean vetää ilman taukoa tai kunnon 1-2 lomaa tätä samaa juttua uudestaan, niin sit mä niinku varmaan jossain vaiheessa ajan seinään ikään kuin.
termillisesti tuossa niin kauden alkamisen jälkeen. Et silloin tuli tehtyä aika paljon semmoisia oivalluksia työntekemisestä ylipäätään, että ymmärsi ne omat rajansa paljon paremmin. Ja se, mikä oli se asia, mikä eniten ymmärsi, on se, että niin kyllä nyt työssä kuin työssä, niin täytyy olla jossain vaiheessa semmoisia tietynlaisia katkoisia perusarkeen, koska eihän jos se ihminen missään vaiheessa ei palautuu aikaisemmista stresseistä, rasituksista, niin sitten se menee niin kuin se monella menee, että sitten tulee loppuun palaminen. Itsellä se ei nyt ihan sinne asti onneksi mennyt, mutta ilman sitä niin kuin oivallusta siinä, että nyt tässä ei ole kaikki ok, niin varmaan olisi tullut semmoinen isompi breikki itselle. Että se, miten sitten tavallaan mä lähdin purkaa sitä tilannetta, niin kiitokset vaan Maikkari suuntaan kaikille tuottajille. Heti kun mä selitin tämän tilanteen, että hei nyt olisi hyvä, että mä en välttämättä ole heti tekemään näitä ekoja lalikakierrospelejä ja muita, niin se ymmärrettiin tosi nopeasti, kun mä sen aika järkevästi perustelin ja sitten se tavallaan tarkoitti se ison uhrauksen tekeminen, niin kuin siinä lehtijutusta sanottiin, oli se, että mä sitten niin olin sen elokuun tekemättä ja valmistauduin sitten alkavaa liigakauteen, mestarien liigakauteen ja tein samalla niin kuin La Liga-seriaakauden valmisteluita, mutta se oli itselle iso oivallus siitä, että mikä on ylipäätään, kun ollaan puhuttu tässä aika paljon valmistautumisesta, niin se oli semmoinen oivallus, että mikä on järkevää määrällisesti tehdä valmistautumista yhteen lähetykseen. Että ilman sitä kokemusta, niin en välttämättä samalla tavalla olisi siitä jatkanut vuosia eteenpäin tähän pisteeseen asti. Kyllä. Joo, tuossa on kyllä paljon tärkeää sanomaa ja ennen kaikkea se, että on hienoa, että olet itse ennen kaikkea tunnistanut sen, että hei, että nyt on menossa aika lujaa sinne rotkon puolelle, että jos samalla meiningillä jatkaa. Ja nimenomaan just toi, että kun etuu sitä palautumista ja näin, niin se rupeaa sitten tulla semmoinen lumipalloefekti, että se rupeaa vaikuttaa kaikkeen muuhunkin. Huomasit itsessäsi ennen kaikkea jotain niin semmoisia merkkejä, että nyt on niin oikeasti pakko vetää jarrusta, että ei voi jatkaa samalla tavalla? Mä olin jatkuvasti väsynyt, tuntui, että en ehdi palautuu missään vaiheessa. Että aina sitä niin kuin itselleen puhui silleen, että mä tämän viikon kun selviin, niin seuraavasta viikosta tulee sitten paljon easympi. Mutta sitten se oli aina se seuraava viikko koitti, maanantai, katto kalenteri eteenpäin. No okei, no vielä tämän viikon kun mä selviin, niin sitten seuraava viikko on easympi ja pääsee vähäksi aikaa puhaltaa. Niin, siis se oli jatkuvasti semmoinen niin kuin periaatteessa, vähän alkoi näkyä ehkä itsellä se, että kun on niin kuin pienestä pitää harrastanut just lätkää futista, niin sitten ei enää samalla tavalla innostanutkaan lähteä maanantaisin niin kuin illalla tuonne lepakkovuoroille pyöriin, vaan sitten sitä niin kuin, no ehkä nykyäänkin joo, siis iltaharrastaminen, niin osaa nykyään suhtautua siihen eri tavalla, että pyrkii sitten välillä myös pitää semmoisia päiviä, että ei tekisi yhtään mitään, että on vaan kotona oma perheen kanssa, mutta se oli vaikeeta, mutta pystyi jotenkin onneksi siinä vaiheessa hiffaa itse sen niin kuin aika syvänkin kokemuksen kautta, että nyt on järkevää laittaa tälle hommalle paussi, että se oli aika raskasta vaihetta silleen niin kuin työelämä mielessä siinä vaiheessa kyllä. Kyllä. Joo, ja kyllähän me ihmiset ollaan niin kuin tosi sopeutuvaisia ja mukautuvaisia siihen tilanteeseen ja selvitään aika niin kuin pitkiäkin ajanjaksoja niin kuin kovankin kuorman alla ja niin, ettei tule välttämättä kunnon palautumista. Ja me ollaan myös hyvin, niin kuin tuossa mainitsitkin, että me pystytään selittämään se asia myös itsellemme niin, että hei, että ensi viikko on helpompi, että kun sen vielä jaksaa. Ja sitten kun niitä viikkoja vaan tulee, niin se vaan pitkittyy tavallaan. Itselle valehteleminen on kaikista helpoa. Se on joo, ja täytyy sanoa, että on itse kanssa kokeillut että on ollut kyllä todella lähellä uupumista. Ja se on mä muistan sen ajan siitä hyvin, että en välttämättä itse aina tiedostanut, kuinka väsynyt sitä oli, mutta tietenkin kotijoukot ennen kaikkea, niin kyllä muisti mainita siitä, että nyt olisi hyvä hetki pikkuhiljaa vähän höllätä ja huomasin, että kun se jatkukaan sitellä aika pitkään, että aika pitkään painoin niin kuin tosi montaa hommaa samaan aikaan, että oli just kaikki niin kuin päivätyöt ja sitten siihen ne IFK-futispuolen hommat ja sitten saattoi olla niin kuin vähän älyttömiä keikkoja siinä välissä ja niin kuin tuntui, että kotona kävi vaan kääntymässä pari tuntia ehkä nukkumassa. Se oli semmoinen huoltoasema. Joo, nimenomaan. Niin kyllä siinä itsekin sitten ehkä muutaman muikkarin jälkeen muisti, että hei, että nyt olisi varmaan ihan hyvä hetki tehdä jotain muutakin. Että vaikka niinku nauttii siitä työstä ja tykkää tehdä sitä, niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että sitä tarvitsee niinku koko aikaa tehdä niinku nimenomaan toi, että muistaa sen palautumisen merkityksen. Et koska kuitenkin sitten taas, mäkin ehkä ajattelin silloin, että no joo, että on jotenkin korvaamaton siinä omassa hommassa, että eihän mä voi jättää näitä kenellekään muille.
Tai sitten kun mä tiesin, että meillä saattoi olla työyhteisössäkin, että me mentiin aika pienellä miehityksellä, niin sitten on niin kuin tosi iso kynnys tavallaan luopua siitä ja antaa se niin kuin oma homma seuraavalle, kun tietää, että seuraavalla on sama homma mahdollisesti edessä. Niin onneksi kuitenkin sitten tajus ehkä siinä hetkessä hetkellisesti olla vähän itsekkäämpi kuin normaalisti ja ajatella sitä omaa hyvinvointia ja jaksamista. Ja sitä kautta myös itsellekin tuli se ymmärrys siitä, että jotta pystyy olemaan niin kuin tuottava ja tehokas, niin kyllä on pakko pitää huolta siitä omasta palautumista ja omasta jaksamisesta. Kyllä, ja sitten niin työuupumus se on todella yleistä ja ehkä se oli pelottavaa siinä mielessä, että kun oli siihen pisteeseen asti aika monta vuotta siinä ollut jo kuitenkin sit selostushommissa ja niin kuin tavallaan vuosi vuodelta tuntui, tai kausi kaudelta tuli uusia projekteja, tuli Ylelle ekoja arvokisoja ja muuta. Et tuntui, että koko ajan tavallaan eteni siinä omassa hommassa ja sitten niin kuin, kun oivalsi sen, tai alkoi miettiä, että eihän mulle voi nyt tulla tässä mitään niin tämmöistä uupumusta tai muuta, että tämä on nyt vaan tämmöinen hetkellinen tunne tai muuta, mutta sitten kun sitä alkoi enemmän miettiä siinä, niin mun kohdalla se nyt oli se tavallaan onni, että mä hiffasin sen tällä kertaa niin kuin itse riittävän ajoissa ja pystyin sitten sen kautta tekemään ne omat toimintasuunnitelman muutokset omiin arkirutiineihin ja muuhun. Mutta se tavallaan ehkä myös, mikä sitten niin kuin ajoi siihen uupumuksen alkuvaiheeseen itsellä oli se, että just otti kaikki mahdolliset keikat vastaan, mitä tarjottiin. Ja niin se ehkä sitten tietyllä tavalla, mä koen tässä selostajan ammatissa, niin se pitääkin tehdä niin, että kun tulee uutena alalle, niin ei sua tuolta niinku harvemmin kotota sohvalta soitella töihin, vaan sitten kun sä saat sen paikan, niin sä meet sinne jo totta kai intoa uhkuen. Ja sitten tavallaan just se, että kun itselläkin se oli, niinku korostan sitä just, että kun tuli uusi keikka ja sitä seuraava, niin se oli niinku palkitsevaa ja sitten kaikkea vielä siinä vaiheessa sanoin aina vaan, että joo, totta kai mä voin tulla, että kiitos kun soitit, että ehdottomasti. Ja nykyään sitten taas ehkä osaa just sen jaksamisen kautta ajatella sen niin, että jos tarjotaan jotain vaikka ennen kauden alkuun jonkun liigajoukkueen harjoituspelien selostamista, niin en mä sitä mene tekemään, jos mulla on siinä viikolla jo tarpeeksi duunia. Tai vaikka, että jos mä oon silloin lomalla, niin mä ymmärrän sen pitää myös niin kuin lomana. Koska se, että mä käyn nyt ton yhden selostuksen tekemään tässä loma-aikana, niin se katkee se lomailu ja sitten sä palaat hetkeksi taas siihen työmoodiin. Ja se on sitten, varmaan jokainen pystyy se ymmärtämään, että se on aivoille aika raskasta. Että sä et pääse siitä työmoodista silleen niin kuin riittävän pitkäksi aikaa eroa. Ja sehän tuossa on niinku sit kuormittavinta, ihan sama missä duunissa. Ja korostan just sitä, että jossain vaiheessa se loma täytyy pitää. Että sitten on taas niinku entistä kirkkaampi mieli ja ajatus, kun lähtee jatkamaan sitä omaa työpitoista arkeensa. Just näin. Joo, ja toi, minkä just sanoit, että niin kun tänä päivänä yleisempää, niin mun mielestä se on hienoa, että siitä puhutaankin tänä päivänä paljon enemmän. Että se ei ole pelkästään se, että ihminen on laiskata ja se ei halua tehdä tai muuta, mikä on ollut ehkä se ajatusmalli joskus siitä, että kun ihminen uupuu siinä omassa työssä. Ja vaikka se olisi niin kuin, kuinka hieno se duuni, vaikka se olisi se sun unelmaduuni, niin ihan yhtä laillahan sä voit siinäkin uupua. Että kyllä mä ainakin itse niin kuin ajattelin sen silloin, että se oli mulle tärkeää, että sai tehdä paljon töitä ihan niin kuin se oman kehittymisenkin kannalta. Ja totta kai sitten myös siinä oli varmasti se, että nuorena miehenä sitä halusi myöskin rahaa saada paljon kerättyä kasaan. Mutta ymmärtääkseni kaikki tekee työtä, että saa rahaa ja pystyy kuittaa kulut. Joo, ei pelkästään vapaaehtoistoimintana, mutta toisaalta sitten kun ajattelin sitä, että joo, siitä sai niinku huomattavasti enemmän palkkaa, että kun teki paljon töitä, mutta sitten taas, että missä vaiheessa sitä ehti käyttää ja käyttikö sitä järkevästi, sit kun oli mahdollisuus siihen, niin ei. Ja sitten taas se, että mä oon ainakin itse huomannut kilometrien myötä kanssa sen, että sitä vapaa-aikaa ja sitä kaikkea muuta kuin sitä työtä, niin on oppinut arvostaa ihan eri tavalla. Että se ei ole välttämättä enää se, että pitää saada se X määrä rahaa kasaan, vaan mieluummin se, että oikeasti kuuntelee sitä omaa jaksamista ja ennen kaikkea arvostaa sitä omaa vapaa-aikaa enemmän. Niin sitä kautta varmaan se ymmärrys itselläkin on tullut siihen. Kyllä, toi on itse asiassa hyvä termi, tuo niinku oman jaksamisen kuuntelu. Se on itsellä niinku jatkuvaa viikoittaista. Mä aina vähän tutkailen, että mikä mulla on niinku pelipäiväfiilis nyt tämän viikon maanantaina ja muuta. Ja sitten jos on semmoinen fiilis, että tämä viikko on vähän raffimpi, niin sitten mä oon pyrkinyt sen, että se ei vaikuttaisi mun niinku harrastamiseen, koska ei se itselleen nykyään se, että mä käyn pelailemaan lätkää talvisin tai syksyisin tai futista kesäisin, niin no joo, totta kai mä menen sinne, että se on niinku kiva liikuntamuoto, mutta se, että mitä vielä joitain vuosia sitten niinku ajattelin sitä, että menee vaan niinku sen pelaamisen takia, niin kyllä se on itselle nykyään
pelkästään sitä, että mä näen niitä ihmisiä, ketä mä en niin kuin nykyään enää sit niin kuin tässä aikuisena näen niin paljon, että kaikilla tavallaan niillä omilla harrastekavereilla on tullut se oma arki, monelle tullut lapsia, perheet kasvanut, muuttanut ehkä eri paikkakunnille, duunit pyörii Suomessa joillain ulkomailla, niin se on niinku, näkee niitä ihmisiä ja se ihmisten näkeminen on mulle se, mikä antaa niinku aika paljon, valtavasti energiaa niinku siihen omaan työarkeen. Kyllä. Joo, nimenomaan, että siitä on tullut ehkä enemmän semmoista hauskaa yhdessä tekemistä. Kyllä. Että pääsee näkemään niitä kavereita ja näin. Ja onhan siinä se, ainakin mä itsestäni tunnistan sen, että jos vapaa-ajalla pääsee harrastamaan niitä juttuja, mitkä on itselle tärkeitä, esimerkiksi just lätkää aikaisemmin, niin kyllä mä huomasin, että sitten kun vetää sen kypäräremmin kirjalle ja hyppää sen kaukaloon, niin se kaikki muu niin kuin ylimääräinen unohtuu. Niin se oli kyllä hienoa siinäkin, niin kuin nykyisissäkin jutuissa, mitä sitten tulee tehtyä. Mutta joo, kyllä se niin kuin huomasin sitten jälkikäteen tarkasteltuna, olen siis jonkun verran lukenut, että mitä kaikkea uupuminen aiheuttaa, mitä ne oireet on ja näin, niin kyllä niin kuin itsellä voisi melkein rastitella sieltä ja jossain vaiheessa huutaa bingoa, että aika monta osui kohdilleen. Ihan sama juttu. Ja on kyllä, siis sanotaan, että jos joku kokemus piti kerätä, niin onneksi sen keräsi tolla tavalla, ettei mennyt siihen, että oikeasti polttaa itsensä loppuun, koska meillä on tänä päivänä valitettavasti tosi paljon Suomessakin ihmisiä, ketkä on työkyvyttömyyseläkkeellä tai pitkiä sairauslomajaksoja tai muita uupumuksen takia. Ja se saattaa olla kyllä niin kuin tosi pitkä tie sitten takas sinne työelämään ja kaikkeen muuhun normaaliin elämään. Siitä. Kyllä. Ja siis niin kuin tukiverkosto on tärkeä. Itsellä se tärkein on niin kuin oma perhe, mutta sitten myös niin kuin, no tähän ammattiin liittyen tietysti kollegat. Onneksi tuossa on Maikkari-tiimissäkin useampi semmoinen tyyppi, jonka kanssa aika aktiivisesti kauden ollessa käynnissä ja tietysti tässä kesälläkin niin kuin soitellaan niin kuin silleen, joo, jutellaan paljon työasioista, mutta puhutaan muun muassa työssä jaksamisesta ja miten menee ja muuta. Ja se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeää, että kaikilla olisi edes se yksi henkilö, jos ei sitä niin kuin kotoota löydy, niin edes lähipiiristä, jonka kanssa pystyisi käymään näitä asioita läpi, koska itsensä kanssa, jos alkaa näitä asioita käymään läpi, niin sitä niin kuin ei niin tehokkaasti välttämättä pysty käymään tai purkamaan asioita kuin sitten jonkun toisen ihmisen kanssa. Kyllä. Et se on pirun tärkeää kyllä. Se on just näin ja se että sä osaat itse selittää aina sen asian taas sillä vähän samalla tyylillä, että viikko vielä meiningillä, mutta sitten jos joku kaveri vaikka tai puoliso tai joku muu lähipiiristä kuuntelee sitä samaa tarinaa, saattaa vähän pyöritellä silmiä se, että hei, että nyt olisi ihan hyvä hetki vähän ottaa happea välistä. Niin, se toinen ihminen toimii sulle vähän niin kuin peilinä. Kyllä ja aika rehellisenäkin peilinä ja täytyy kyllä omille kotijoukoille nostaa iso hattu ja kunnioitus siihen suuntaan, että varsin suorasanaisesti silloin taisi hänkin todeta, että nyt olisi varmaan ihan hyvä hetki tehdä muitakin juttuja. Kyllä, täysin sama juttu, että samat kiitokset eri suuntaan. Joo, just näin. No joo, tärkeiden aiheiden parissa ollaan tässä pitkä pätkä menty ja varmasti olisi paljon erinäköisiä tarinoita, mitä päästään toivottavasti tulevaisuudessa sitten käymään vaikka läpi jonkun toisen jakson merkeissä, mutta me voitaisiin melkein hypätä Kysy linkkarissa -osion puolelle, jo melkein legendaariseksi muodostunut osio. Ja eka kerta alkoi vähän jännittää, että mitä sieltä tulee. Mä en tiedä, ootko kerinyt katsoa näitä ennakkoja, niin sieltä saattaa tulla yllätyksiä. No välttämättä näitä en ehtinyt katsoa. Yes. Kiitos vaan skriptistä, minkä lähetit. Ei mitään. Ensimmäinen kysymys. Täältä Sampo on laittanut meille hirveän määrän kysymyksiä suoraan Turvakästi äänipöydän takaa. Eli millainen on urheilusalastaan tyypillinen päivä? Toi on tosi laaja kysymys ja siihen voisi vastata laajasti. Se vaihtelee, mutta tyypillinen selostuspäivä, sekö se oli se termi? Urheilusalastaan tyypillinen päivä. No sama asia, mutta no se on siis, jos kuvitellaan, että tänään on arkipäivä tiistai. Mulla olisi nyt tiistaina liigakauden olisi käynnissä 18.30 selostus, vaikka sanotaan nyt Lahdessa. Mä herään tiistaina luultavasti 10 aikaa, nukkunut siinä sen, mitä on ehtinyt, 7-8 tuntia, pyrin joka yö kauden olisi käynnissä nukkuu vähintään. Sitten mä syön siinä, tai ekaksi pesen hampaat, sitten mä rupean keittelemään kahvia ja vasta puoli tuntia hampaidenpesun jälkeen saa juoda sitä kahvia. Sitten mä rupean katsoa niitä mun edellisenä päivänä tehtyjä taustatöitä vielä läpi, silmälle nopea uutiset, joukkueiden somet, vaikka nyt jos Lahteen mennään Pelikans Saipa, niin molemmat katon läpi. Sitten mä lähden sinne oman rutiinin mukaisesti
paikan päälle Lahteen tässä tapauksessa, niin mä lähden sinne aika aikaisessa vaiheessa, että mä pyrin siinä heräämisen jälkeen olemaan, jos mä kybältä on herännyt, niin mä oon 11 jo matkalla Lahteen ja sit mä oon siellä niinku yhden pysähdyksen, Renkomäen ABC-pysähdyksen jälkeen 12 jälkeen Lahdessa iskuareenalla paikalla. Ja sitten jos moni miettii, että no miksi mä menen sinne 6,5 tuntia ennen peli alkamista, niin se liittyy siihen mun niinku havaitsemaksi tai hyväksi havaitsemaan rituaaliin, että mä menen sinne aikaisin sen takia, että mä oon valmis siinä vaiheessa, kun se lähetys alkaa. Ja se, että en mä siellä niinku 6,5 tuntia pyörittele peukaloita ja tuijottele hallin kattoa, vaan sitten mä käyn siinä hallin lounaalla. Ehkä satun näkee vaikka sitten jotain valmentajia, pelaajia, saatan vaihella tuttujen semmoisten kanssa vähän kuulumisia ja kysellä pelistä, että onko mitään niinku viime käden tietoa, mitä voisi niinku ikään kuin tuoda lähetyksessä ilmi. Mutta sitten se alkaa se mun taustatietojen askartelu. Mulla on niinku aina mukana sitten omassa kansiossa noin paperit ja sitten mä rupean niitä rauhassa siellä musat korville, juon kahvia, värittelee, leikkailee, askartelee, teen ne kokoonpanot, että kun ne tulee 12 aikaa arkipäivisin Veikkauksen sivuille, niin sitten mä niinku viimeistään, kun ne tulee kello 13 liigan sivuille, niin sitten pystyy katsoa, että onko niitä tullut muutoksia, välillä on tullut, harvemmin tulee, mutta sitten mä alan tekemään sitä mun kokoonpanolistaa. Sitten mulla menee siinä sanotaan tunti puolitoista, kun mä oon askarellut ne 2 A4, missä on niinku kokoonpanot. Ja sitten mä rupean täyttää jokaiseen lähetykseen liittyy myös se, että selostaja tekee ottelua ohjaajalle ja myös graafikoille sen ajolistan. Että missä niinku, tavallaan kun puhutaan pregameista, noissa peruspeleissä ilman studioissa on vartti, niin se on selostajan vastuulla. Hän saa niinku käytännössä itse suunnitella aina sen pregame. Siellä on perussapluun, että milloin tulee kokoonpanot ja muut, mutta se on niinku selostajan päätettävissä, että kenet hän ottaa kummastakin joukkueesta haastattelua, tuleeko pelaaja vai valmentaja. Sitten se täytetään se ajolista. Ja vielä tämän ajolistan valmistamisen lisäksi, niin sitten tulee tämmöisiä Google Docs-sivustolle laitetaan graffatietoja, grafiikkatietoja, tulee tämmöisiä vaikka pelaajanostoja tai myös siihen haastattelun alareunaa tulee, että mikä ikä ja pelipaikka tai muuta. Ne on kaikki niin kuin selostajan päätettävistä, mitä tietoa sinne tuodaan. Ja se on totta kai siis, mä pyrin tekemään aina edellisenä päivänä vähän hahmotelmaa jo, että mitä olisi järkevää tuoda, koska se on aika työlästä kesken kauden, kun ollaan siinä runkosarjan puolivälissä, keksii ylipäätään uusia asioita, että mitkä olisi semmoisia, mitkä ei nyt joka lähetyksessä toistu, että Iikka Kangasniemi on 3 ottelun pisteputkessa, ja muuta. Mutta siihen liittyy siis toi homma, ja sitten periaatteessa viimeistäänhän selostajan pitää olla paikan päällä aina 2 tuntia, tasan 2 tuntia matsia alkamista, koska silloin tehdään arkena 16.30 niin kuin ne ennakkolähetyksen haastattelut. Ja se on niin kuin vakiintunut kelloaika ollut tuossa liigahommassa jo vuosia. Ja sitten kun ne haastattelut on tehty ja sitä ennen jo tehty valmistautumisiin, niin sen haastattelun jälkeen on semmoinen, mä ehkä kutsun sitä värjäilytuokioksi. Siellä halleilla niin kuin tapaa sit paljon seuran työntekijöitä, sitten on paikallisradioiden selostajia, niiden kanssa tulee niin kuin, no joo, totta kai niin kuin juteltuu lätkästä ja siitä pelistä, mutta sitten tulee milloin mitäkin juteltuu. Just näitä samoja juttuja, mitä mainitsin näiden vaikka maikkarikollegoiden kanssa. Sitten puhutaan niin kuin miten elämässä ylipäätään menee ja sitten siellä ikään kuin avaudutaan semmoisessa kivassa ympäristössä jääkiekkoon selostamiseen liittyvistä asioista. Ja sitten about 40 minuuttia se on ennen pelin alkamista tulee alkulämmöt ja se on sitten semmoinen hetki, että tavallaan mulla on kaikki jo valmiina tai melkein valmiina. Mä sitten saatan päivitellä jotain tietoita, jos on tullut jotain viime hetken kokoonpanomuutoksia, niin sitten mä merkkailen niitä. Mutta sitten mä katson siinä kahvikupin kanssa alkulämmöt, kattelee, että onko kaikki ylipäätään siellä kokoonpanossa, ketä pitäisi olla ja tutkin, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten siinä yleensä sitä ennen on tapahtunut jo myös se, mistä aikaisemmin puhuttiin, että äänitarkkailijan kanssa tsekataan se, että ääni tulee. Ja ohjaajan kanssa käydään siinä tietysti viime hetken lähetykseen liittyviä semmoisia sapluunoita läpi, että miten aloitetaan se ja millä rytmillä ja muuta. Mutta se on niinku sitten se perushomma. Sitten se peli alkaa 18.30, siinä mennään erä kerrallaan aina, välissä on 18 minuutin tauko arkena. Ja sitten se matsi päättyy, peli päättymisen jälkeen tehdään aina haastattelut. Yksi haastattelu, hyvin usein se on voittava joukkueen pelaaja tai valmentaja, joka tulee kertoa, että mitä siinä pelissä tapahtuu. Sitten katsellaan tilastot, sarjataulukko, maalikooste, tulevat ottelut ja sitten sanotaan, että kiitos seurasta, mukavaa tiistailla jatkoa, moi moi ja kuulemiin. Sitten lyödään nappi kiinni ja sitten tulee semmoinen ulospuhallus aina, että tässä on nyt niinku 2,5 tuntia tavallaan ollut aika zonessa keskittynyt tähän yhteen peliin, puhunut melkein koko ajan, paitsi ne erätauot. Tai itse asiassa silloinkin tulee puhuttua sit muiden vaikka
tyyppien tai tilastotyyppien kanssa. Mutta sitten se on se tavallaan se lähetys, kun on tehty, niin sitten mä puran sen mun työpisteen ja vielä kaikki roskat menee sieltä. Ja itsellä on semmoinen tapa, että mä tykkään jeesata myös sitä tuotantotiimiä, joka kasaa ne kalustot sinne, että tuo piuhat ja jalustat ja muut. Ja mä siinä sitten mennessäni samalla parkiksella, niin vielä kun kädet jalat toimii, niin kannan muutaman tavaraa ja vien ne sinne. Ja sitten mä lähden niin kotimatkalle. Mutta käytännössä on, että jos 10 on ollut herätys, 11 lähdetty liikkeelle, niin sit mä oon siinä niin kuin Lahdesta, nyt ajaa tunnin Helsinkiin, missä asustelen, niin sit mä oon siinä sanotaan 10-11 aikaa yleensä kotona. Pysähdyn tankkaamassa tai syömässä jotain. Ja sitten tää on tavallaan korostetusti, että jos mä menisin Lahteen pidemmälle, niin sit mä pyrin lähteä silleen sen verran aikaisin, että mä oon yleensä aina samaan aikaan niin kuin 12 tai 12-1 tyyliin Mikkelissä tai Raumalla. Mutta toi on niinku, en tiedä saako tosta kiinni. Mutta. Saa, ja kyllä mä ainakin pystyin itse hahmottaa sen aikajana. Joo, tosi hyvä. Pakko kysyä sen verran noista haastateltavista, kun pääset itse valitsemaan niitä, että onko se pelaaja tai valmentaja, niin onko se jotain semmoisia tiettyjä, että nämä on sellaisia, mitä mä haluan ottaa aina tai muuta, vai tuleeko se fiilispohjalta vai miten se menee, koska mä tiedän, että osalla saattaa ne vastaukset olla semmoista hokijargonia päivästä toiseen, että siitä ei saa niinku mitään irti. Niin, no sitä se pääosin on ja sitten toisaalta se myös, että miksi niitä hokijargonin vastauksia vaikka lätkälähetyksistä tulee, niin se on myös aika paljon niistä kysymyksistä kiinni. Et helpointaan se on aina kysyä ennen peliä. Se on tietysti aika lyhyt aika, mikä siihen haastatteluun per joukkue on varattu, että kun se on vartin pregame, niin ei siinä mitään niin kuin 5 minuutin syvä haastattelu voittaja. Se tavallaan myös pitääkin liittyä siihen, että aina tietyllä tavalla liittyy siihen peliin ja helpoin kysymys nyt on aina niin kuin lonkalta heittää, no hei, mitä odotat tilaottelut, minkälainen Saipa sieltä tulee tänään vastaan ja sitten siihen tulee, että odotan kovaa peliä ja kamppailupeliä, että alusta lähtee pitää puristaa mailaa ja olla valmiina, että sitten saadaan 3 pistettä ja muuta, mutta no joo, siis mä itse pyrin, tai ehkä tähän pohjustuksena, meillä on siis olemassa selostajille semmoinen oma tiedosto, mihin me merkitään aina niinku joukkuekohtaisesti jokaisen pelaajan kohdalle päivämäärä, että milloin ne on ollut haastatteluissa. Ja täällä pyritään tietysti välttää sitä, että Jori Lehterä ei olisi jokaisessa IFK-pelissä ennen peliä haastattelussa. Se on ymmärrettävää, että joku Lehterä nyt esimerkkinä niin on silleen sanavalmis kaveri, niin sieltä yleensä tulee sitten niinku vähän herkullisempaa kommenttia. Se on niinku hyvä haastateltava, mutta totta kai sitten itse pyrkii varsinkin tekemään sitä, että mä niinku kierrätän niitä pelaajia. Aika paljon tuossa niinku kauden aikana, kun mennään eteenpäin kevääseen, niin yllättäen siellä on niinku ulkomaalaispelaajat, niin siellä ei välttämättä ole minkäännäköisiä merkintöjä. Siis niinku, no, ymmärrän sen, että niinku välttämättä ei uskalleta lähteä niinku heittäytyy englanniksi tai ruotsiksi tai muuta. Mutta se, että mä pyrin myös niitä ulkomaalaispelaajia haastattelemaan. Totta kai se on niinku oma juttu, se aina vähän miettiä, että mitä kysyy, koska mä en niinku halua tehdä sitä vaan, että no, että hei, kerros minkälainen treeniviikko on ollut. No niin, no mitä sä odotat illan peliltä? Sitten se haastattelu tulee siinä ja se on sitä jargonia. Että se, että tietysti toi haaste on myös siinä, että ne pelaajat on samoja aika pitkälti ja totta kai tulee uusia pelaajia, mutta siellä on niinku paljon myös käyttänyt semmosia juttuja, jo mitä ei periaatteessa niin enää, no voisi ne varmaan tehdä uusiksi samoilla kysymyksillä, mutta jollain on ollut joku pitkä loukkaantuminen takana, niin mun mielestä se on ihan mielenkiintoista kuulla, että miten kyseinen pelaaja on sen loukkaantumisensa selvittänyt, miten haastavaa se on ollut hänelle henkisesti 2 kuukautta polkea kuntofillari, joku muut pelaaja muuta, mutta se tavallaan, se on oma taiteenlajinsa niin kuin haastatteluiden suunnitteleminen ja kyllä mä itse siihen ainakin jonkin verran pyrin käyttää aikaa, mutta sitten totta kai varsinkin just se korostuu silleen, että mulla on perjantai, lauantai selostukset ja vielä eri jengit, niin sitten se on aika semmoista niinku pintaraapasua, että hei, eilen pelasitte tuolla, että mikäs fiilis siitä jäi. No siitä saa niinku ihan hyvin kiinni ja sitten se on ehkä katsojallekin myös semmoinen pikku kertaus, joka on se pelin nähnyt, että no okei, no niin se saattoi olla niin kuin tässä nyt Juhani Asu kertoi TPS-kapteenina, nykyisenä IFK-pelaajana, mutta vähän lähti harjalle tosta, mutta toi on se juttu, että itse saa päättää ja itse saa kysyä periaatteessa ihan mitä haluaa. Ja sitten tulee myös kauden aikana paljon etukäteiskyselyitä meidän tuottajilta, jotka pyytää ottaa tietyn pelaajan haastatteluun tiettyyn aiheeseen liittyen, koska jos vaikka tiistaina peli kanssa pelaa, niin ne ei pelaa ennen perjantaita, kun on seuraava studiolähetys ja siihen halutaan vaikka päävalmentajan kommentit johonkin tiettyyn aiheeseen liittyen, mutta se on aika semmoista niin kuin laaja-alaista touhua. Jes. Erinomainen vastaus. Kiitos. Kiitos. Miten päätyä kautta päästä urheiluselostajaksi ja kuinka
erottautua edukseen joukosta. Mä veikkaan, että tämä jälkimmäinen on nyt varsinaisesti se, koska tuo eka osuus me ollaan aika pitkälti tässä käyty jo, mutta miten erottautua edukseen joukosta? Niin, no ehkä mä lähtisin itse sitä kautta avaa, että, tai siis toi on siinä mielessä vaikea kysymys, koska mä en itse ainakaan niin pyri tietoisesti, enkä siis pyri millään tavalla erottautumaan joukosta. Ehkä se, mitä se erottautuminen sitten on, sen varmaan jokainen mieltää eri tavalla, mutta siis niin, mä pyrin olemaan siis niin kuin lähetyksestä toiseen ja lajista toiseen niin kuin vaan oma itteni. Toistaa niitä asioita, missä mä koen olevani niin kuin hyvä tai mitkä mä koen omakseni. Et se erottautuminen ei mun mielestä ole kyllä niinkään se juttu. Että tietysti joku saattaa pyrkiä erottautumaan jollain tietyillä, sanotaan one-linereilla tai semmoisilla niinku, tavaramerkeillä, mitkä sitten on semmoisia niinku lepposia sutkautuksia. Mutta sekin on sitten vähän semmoinen, että itse en ole keksinyt kyllä mitään vastaavia, enkä tule keksimäänkään, koska se on sitten mun mielestä vähän niinku semmoista niinku mun mielestä päälle liimattua juttua. Mutta se, että mun on tosi vaikea vastaa. Mä en ole itse asiassa tota asiaa niinku ikinä miettinyt, koska mä en itse niinku en pyri erottautumaan kenestäkään. Näin katsojan näkövinkkelistä mä sanoisin, että ainakin niin kuin, voisiko sanoa nuoren polven selostajilla, esimerkiksi juuri sulla ja edeltävällä herrasmiehellä, jonka lainerin nostin esille tuossa, eli Sorisen Julius, niin teillä ainakin se somepresence on tosi vahva verrattuna sitten niin kuin vanhan liiton selostajiin niin sanotusti. Et siitä mä ainakin huomaan, että erottaudutte joukosta. Niin, no joo, tavallaan siis niinku, jos puhutaan, niinku, no, liittyy toikin selostamiseen. Joo, siis mä oon, niinku, jos kukaan katsojista tai kuulijoista ei nyt tiedä mistä puhutaan. Mä oon siis tehnyt tämmöisiä halli- tai stadion esittelyitä TikTokin, Instagramin puolelle ja mä rupesin niitä pari vuotta sitten tekemään ja siinä mulla on siis totta kai, en mä niinku pyri erottautumaan, mutta se mun lähtökohtaan siinä oli siis pitkälti se, että mä pystyisin saamaan mun äänelle kasvot, että ihmisten olisi helpompi jotenkin niinku lähestyä muuhun. En mä tiedä, voiko samaistua noiden videoiden kautta. Se on ehkä väärä termi, mutta se on ehkä siis semmoista tietynlaista erottautumista, mutta mä en tee sitä silleen, että mä nyt teen tämmöisiä, kun muut ei tee, mutta se on enemmän itselle ollut, siis se on ensinnäkin oli, tai on ja oli varsinkin niinku hauskaa. Nyt tässä on ollut vähän suvatovaihe taas päällä, kun ei niinku ole ehtinyt silleen tehdä. Sitten totta kai yrittänyt miettiä, että mitä voisi vähän vastaavia alkaa väsäilemään, mutta se on ollut itselle ehkä siisteintä siinä hommassa, että niinku tosi paljon tullut viestejä, tai no tosi paljon, tämä on aina laaja juttu, mutta siis jonkin verran tullut viestejä, ja ihan jengi puhuu tuolla hallilla, että hei, onpa kiva, että sä vähän niinku avaat, että mitä se on tuolla kulissien taustalla, tämä niinku TV-lähetysten tekeminen, ja sitten vaikka niinku just miesten ykkösessä tehdään jalkapallossa noita lähetyksiä, niin ne on monessa paikassa aika karuja ne olosuhteet, missä ollaan siellä jossain rakennustelineissa ja muuta. Sinne kiivetään. Tuli saman tien kuva mieleen siitä. Järvenpäässä. Järvenpäässä on nykyään uusi hieno stadion. Se rakennettiin sinne, nyt valmistui tässä kevään aikana tai alkukesästä. Pitäisi mennä tekemään uusi video. Kyllä. Järvenpäässä ei selkeästi häirinnyt jalkapalloäänet niin kuin Oulussa. Ei. Oliko mikä heinäpäähalli, niin sitä ei vieläkään saatu nyt eteen. Kun se on tosiaan se pillin puhaltaminen, niin se häiritsee. Kyllä. Vaikka stadikka kuitenkin vissiin samalla paikalla ollut. Juuri näin. Joo, just näin. Joo. Hyvä. No mutta ehkä tuohon niinku toi kysymyksen alkuosa, että miten päästä selostamaan. Mä vedän niinku lyhyenä versiona sen, että mä niinku nykyään pyrin rohkaisemaan semmosia, varsinkin nuoria, ketkä asiasta niinku tulee kysyä, niin nykyään on olemassa vaikka ruutu. Ja ruutu näyttää siis niinku koripallopääsarjaa, siellä on näkynyt aikaisemmin Mestistä, nyt se on Maikkarilla, sieltä tulee futissarjat kaikki. Siellä on tosi paljon myös fanikameralähetyksiä. Ottakaa niihin seuroihin yhteyttä, kenen pelit näkyy vaikka ruudussa. Ja jos siellä on selostusta, niin mä epäilen, että kukaan näistä seuran työntekijöistä ei ole silleen, että jos joku kysyy, että hei, voisiko tulla selostaa teidän fanikamera pesislähetystä, niin ei kukaan varmaan silleen, että ei, että me ollaan päätetty, että meidän matseja ei muuten kukaan selosta. Että tota kautta mä lähtisin, ja sitten Lätkän puolellahan nykyään vaikka meidän niin stadiliigapelejä pystyy näkemään Leijonat TV:stä, joka on maksullinen palvelu, se maksaa joku alle 10 kuukaudessa, mutta niitähän pelejä ei niinku harrastesarjassa kukaan selosta. Jep. Mä oletan, että sinnekin pystyisi hankkimaan vaikka tämmöiset vehkeet ja sen pystyisi toteuttaa jotenkin niinku järkevästi, että sinne saa sen ääniraidan, niin sinne vaan yhteyttä ja ei muuta kuin kokeilee. Niin se on ehkä se helpoin, mutta tavallaan se,
että kukaan ei pääse selostaa suoraan liigaa tai mestarien liigaa tai jalkapallon arvokisoja, että jostain pitää lähteä. Kyllä. Tai sitten jos jossain vaiheessa joku pääsee suoraan, niin onnittelen suuresti. Kyllä, pitää varmaan aikamoinen talentti olla jostain TikTokista bongaa, että hei, että on ihan älyttömän kova selostama. Kyllä. Joo, hyvä vastaus. Kolmantena kysymyksenä oli, että miten sisällyttäisit sanan turvallisuus osaksi omaan työkuvaasi? Eli miten miellät sanan turvallisuus omassa työssä ja mitä se sinun työssä tarkoittaa? No ihan ekana tulee mieleen siis niinku matkustaminen. Se on kuitenkin se yksi isoimmista osista omaa työtä niin urheiluselostajana. Tuolla mennään pitkin Suomea autolla, niin se on niinku se isoin juttu nyt tässä tapauksessa. Muutenkin pyrin niinku tietysti elämässä muutenkin arjessa ole silleen niinku aika turvallinen tyyppi, mutta niinku autolla ajaminen, se, että niinku väsyneenä, jos alkaa väsyttää vaikka takastulomatkalla, niin sitten on parempi pysähtyä. Pitää se pikku breikki, vähän kasa ajatuksia ja silleen, että tuolla on ihan turha niinku sitten talvella vaeltaa silleen puolhorroksessa silmät pimeänä. Ja sitten ehkä tuosta pimeydestäkin just se, että kun tulee pimeätä, niin kyllä tässä nyt on niinku vuosien varrella ymmärtänyt sen, että niinku varsinkin takastulomatkoilla ehkä niinku, en mä nyt ylinopeuttaa niinku silleen pyri ajamaan. Joskushan sitä pitää tietyllä tavalla ajaa, ohittaa jotain, mutta mä niinku ajan aika rauhassa. Ja se on mun mielestä juttu, että turvavälit tuolla pimeällä, kun vedetään vaikka Helsingistä johonkin Raumalle, niin siellä tulee aika semmoisia pitkiä pimeitä teitä, missä ei ole valoja, niin se on vaan parempi pitää se fokus siinä hommassa. Ja kaikennäköiset puhelimen näpräilyt ja muut, niin ne ei ole kyllä kuullut niinku ajaessa itselle enää vuosia arkeen. Ja se on ehkä semmoinen, että kehotan ihmisiä välttämään asiaa. Se on ehkä se niinku, miten turvallisuus eniten näkyy omassa hommassa. Joo, näin ajattelinkin, kun tuota kysymystä luin, niin varmaan nimenomaan tuo matkustusturvallisuus teillä. Kuinka paljon te saatte tukea sieltä työnantajan puolelta siihen, että jos tulee vaikka joku, sanotaan vaikka se Rauman keissi, tai tulee muutenkin tommoinen tosi pitkä päivä, niin tuleeko sieltä kannustusta, että hei, että nyt jos on oikeasti semmoinen tilanne, että meinaa silmät luppua keskellä siellä pimeätä tietää, että meet mieluummin hotelliin tai jotain muuta? Se on tehty mahdolliseksi maikkarilla ainakin, että jos on nyt vaikka silleen sanotaan, no tuossa ennen nauhoituksen pyörimistä puhui just siitä, että jos vaikka perjantaina ollaan tekemään Mikkelissä selostusta, sama selostaja ja seuraava päivän on Jyväskylässä, niin onhan se nyt järkevämpää ehkä kaikkien kannalta, varsinkin selostajan kannalta, mennä sieltä Mikkelistä yöksi Jyväskylään, kun se, että ajat Mikkelistä Helsinkiin, nukut himassa, sit lähdet niinku huonoilla yöunilla ajaa 3 tuntia taas Jyväskylään. Et firma on tehnyt mahdolliseksi sen, että pystyy yöpymään paikkakunnalla X. Ja se on niinku siis, sitä tulee hyödynnettyä kauden aikana muutamaan kertaan. Joskus just ehkä tämmöisiin niinku yhdistettynä pelipäivinä perjantai lauantai, mutta muutenhan sitten pyrkii, jos on vaikka tiistai selostus vasta torstain seuraava, niin kyllä mä nyt aina menen himaa, koska en mä nyt sitä välipäivää halua välttämättä viettää missään muualla kuin kotona. Mutta se, että niinku, siitä niinku ainakin kiitokset Maikkarin suuntaan, että se on mahdollista. Ja siihen jopa tietyllä tavalla myös kannustetaan pitkän kauden aikana, mikä on hyvä juttu. Just näin, komppaan kyllä täysin. Sen verran kanssa pakko kysästä. Tiedän, että esimerkiksi kuljetusalalla siellä, kun ne kaverit painaa pitkää pätkää tuolla pitkin maita ja mantuja, niin niillä on näitä puheryhmiä ja puheluita keskenään käynnissä. Niin onko teidän selostajalla joku samanlainen, että tulee soiteltuummat sen jälkeen? No on siis samalla tavalla. Tuosta just ehkä puhuinkin, että muutama tyyppi, kenen kanssa kyllä tulee varsinkin, ekaksi soittaa aina kotiin ja kertoo, että täältä ollaan nyt tulossa ja käy sen tavallaan lähetyksen lyhyesti läpi tulee kysymys, että miten meni, niin aina on silleen, että no ei kovin hyvin tänään. Ja sitten taas se peili kertoo, ja no mikä sun mielestä ei mennyt hyvin, ja sitten ei osaa sanoa sitä ja ärhentelee sinne vähän väsyneenä, jos syönyt. Niin ekaksi se soitto kotiin, mutta sen jälkeen niin tulee aika pitkiäkin puheluita. Muun muassa koko Juhon kanssa tulee paljon puhuttua. Olli Erosen kanssa tulee soiteltua myös kauden olisi käynnissä. Ja ne on niin semmoisia, että totta kai sitten käydään vähän niin sitä omaa peliä siinä läpi. Sitten käydään, että jos siellä nyt on lähetyksessä tullut vaikka jotain teknisiä haasteita tai muita, niin niistä vähän niin kuin käydään semmoista niin kuin rakentavaa keskustelua. Ja sitten se ajautuu aina, kun on se lätkäosuus käyty läpi, niin sitten se menee ehkä just siihen semmoiseen niin kuin yleiseen niin kuin jauhamiseen. Ja se on kyllä ollut kiva ajanviete itselle. Et ehkä siinä sitten takastulomatkalla, no mä edelleen siis kuuntelen paljon podcasteja ja äänikirjoja, mutta siihen sitä mä pyrin tekemään varsinkin, kun mä oon menossa selostamaan. Takastulomatkalla siinä ei enää jotenkin jaksa välttämättä kuunnella mitään semmoista, mikä liittyy lätkään suoranaisesti. Mutta se, että niistä puheluista on iso apu ja se tavallaan auttaa myös pitää siinä niin kuin mielen virkeänä, kun
no ehkä jokainen voi miettiä se, että on se niinku, joku saattaa nauttia autolla ajamisesta 2 tuntia suoraa tietä ilman, että kukaan höpöttää sulle mitään. Ja itse tuntuu se, että se on kivempi niinku tavallaan jakaa se yhteinen kotimatka, vaikka eri paikkakunnilta tullaakin, niin jonkun ihmisen kanssa. Joo, komppaan kyllä. Ja menen varmaan vähän molempia kategorioihin, että tykkään kuunnella äänikirjoja tai musiikkia tai muuta, mutta välillä on se hetki, että on ihan kiva sit laittaa puhelin Bluetoothin kautta ja soittaa vaikka jollekin kaverille ja kysellä kuulumisia. Ja tulee se jossain vaiheessa, kun on käyty vaikka niitä työjuttuja läpi, niin tulee se, että no kuis muuten kysymys, niin sitten ruvetaan käymään niitä kaikkia muita juttuja. Kyllä. Jes, hyviä vastauksia. Sitten päästään Turvakästin tulikokeen pariin ja tulikokeessahan kysytään aina samat 5 kysymystä vieraasta riippumatta ja lähdetään helpolla liikenteeseen, tämä menee melkein lämmittelykysymyksen. Eli saako ne olla pitkiä vai lyhyt vastauksia? Mitä toivotaan? Saa olla kumpiakin, no okay, saat itse säännön. Eli mennään fiiliksellä. Yes. Mikä on suosikkikirja tai minkä kirjan luit viimeksi ja myös äänikirjat käy? No itse asiassa viimeisin kirja, jota mä luin, oli Astrid Lindgrenin pikkuveli ja toi Katto Kassinen. Mm-hmm. Mutta ihan siis viimeisin kirja, jonka luin niinku alusta loppuun asti. Mä luin 2 sulkapalloaiheista kirjaa ennen Pariisin olympialaisia. Ja no tässä nyt tulee monta, mutta siis sit luin yhtenä kirjana tämän Johanna Aatsalon paljastustarina doping-uutisesta. No se on tää Lahdenkessi. Joo, se liittyi siihen STT-juttuun silloin 90-luvun lopussa, 2000-luvun taitteessa, tämä hiihtäjä Jari Piirainen, että mitä se Johanna Aatsalo toimittajana joutui siinä aika monta vuotta käymään läpi, että oli mielenkiintoinen tavallaan se tarina siinä, mutta siis joo, tossa nyt noita viimeisimpiä, mitä on tullut luettua tai kuunneltua. Jes. Löytyykö sieltä suliskirjoista suosikkikirja myös? Vai onko jotain selkeää suosikkia? No ne oli itse asiassa molemmat. Mä kävin hakemaan ne Pasilan kirjastosta. Ne oli tehty siis niin kuin mun mielestä 20 vuotta sitten tyyli. Et siinä käytiin tavallaan sulkapallon osalta sitä, että miten niin kuin erilaiset lyöntitekniikat tehdään. Että on vaikka klieri, eli takakentältä korkeaskaaresta takakentälle ja miten tulee verkkodroppi ja smash ja kaikki. Niin se oli aika hepreaa, että se avasi sitten enemmän siitä sulkapallosta, kun näki sitä peliä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jaksossa puhuin, niin kuuntelin vaan longia siinä vieressä, mutta se oli enemmän semmoista niinku teoriapuolen opettelua, mistä oli jonkin verran hyötyä, mutta aika niinku ehkä ne samat lainalaisuudet pätee edelleen sulkapallossa, huippusulkapallossakin, vaikka se kirja on yli 20 vuotta vanha, tai molemmat kirjat, mutta paljonhan sekin on muuttunut niistä, että mitä siellä ohjeistetaan. Just näin. All right, no hei, seuraava kysymys. Mitä haluaisit oppia seuraavaksi? Tää on helppo, oppia kieliä. Olisi hieno puhua niin kuin fluentisti italiaa tai espanjaa, ehkä niin kuin sit myös oman duunin kannalta, että osaisi niin kuin ilman Google-kääntäjää lukea vaikka italialaista futismediaa, sama juttu espanjalaisen futismedian osalta, mutta se, että se olisi se haave, onko mä tehnyt tuntiikaan tai päivääkään duunia asiaa eteen, niin en vielä niin kuin muutamia Duolingo-yrityksiä lukuun ottamatta, mutta se olisi niin kuin mahtavaa, oppia kieliä. Yes. Erinomainen vastaus ja komppaan tätä kyllä. Minkä vinkin antaisit 15-vuotiaalle Tonille? Lopeta tollainen turha äijäily. Yes, all right. Hyvä vinkki. Jos saisit opettaa yhden asian urheiluselostamisesta tai vaikka unelmien tavoittelusta meidän kuuntelijoille ja katselijoille, jonka he omaksuisivat ensimmäisen kerran jäljiltä, niin mitä opettaisit? Ehkä mä menen tässä selostamisen kautta. Ole oma itsesi, artikuloi selkeästi, älä matki muita. Siinä ehkä sellaiset terävimmät. Tosi hyvä ja varmasti monen muuhunkin hommaan toimivat. Yes. No hei, jos saisit yhden ominaispiirteen tai taidon, niin mikä se olisi? Ja myös supervoimat käy. En tiedä, moni on voinut sanoa vaikka ajassa matkustaminen, mutta mä ehkä duunin kautta miettisin, niin valokuvamuisti. Se olisi aika kova, koska sitten helpottuisi tämä taustatöiden tekeminen huomattavasti, mutta semmoista ei niinku valitettavasti ole itselle siunautunut, vaan päinvastoin. Mä oon niinku todella huono muistaa silleen niinku ihmisten nimiä. Pelaajien nimiä mä muistan niinku turhiikin vuosien takaa, mutta silleen niinku
yleensä ekalla kerralla kun tapaa jonkun, niin ei välttämättä jää ihan heti mieleen, että kun seuraava kerran näkee, että oliko toi nyt Seppo vai Make vai Kyllä. Jaana. Just näin. Joo, mä ehkä mietin taas kysyessäni tätä, että yksi tärkeä tai hyvä taito supervoimista voisi olla myös se teleporttaustaito teille selostajille. Että olisi huomattavasti helpompi mennä Raumallekin, kun hyppäisi vahkin teleporttia siellä sitten sen jälkeen. Kyllä. No lentäminen olisi myös niin. Yksi hieno taito. Kyllä. Yes. No hei, kiitos jälleen, että olet kuunnellut ja katsellut jakson, jos vielä olet tässä vaiheessa kyydissä. Muista ottaa meidät seurantaan Spotifyssa sekä sosiaalisessa mediassa. Ja tähän taas tulee silleen hienosti bing sitten niitä kaikkia sosiaalisen median ikoneja ja muuta. Ja muista tilaa myös YouTube-kanava, jonka avulla sitten autat meitä kasvamaan ja kehittymään. Ja seuraava jakso julkaistaan perjantaina 39. Mikäs me ollaan? Me ollaan nyt elokuussa. 38. Ei mennä syyskuun puolelle vielä, eli elokuun lopussa perjantaina julkaistaan jakso. Vieraaksi saapuu siviilitutkija, rikoskirjailija, ensihoitaja ja bestseller-kirjailija ennen kaikkea, eli Heidi Holmavuo. Aion itse kuunnella. Kuulostaa sen verran mielenkiintoiselta vieraalta. Joo, on varmasti tulossa hyvää sisältöä sieltä. Millaisia terveisiä, Toni, sulla olisi Turvakästin kuuntelijoille? No varmaan tässä niin kuin itse kullakin osalla saattaa olla semmoinen tuuri, että lomat on vielä edessä. Osalla on lomat vietettynä, arki rullaa. No ei kai tässä. Mennään rauhallisesti loppukesä, alkusyksy eteenpäin ja pidetään mieli virkeänä ja muistetaan se, että niin kuin huolehditaan itsestämme. Välillä on hyvä pysähtyä miettimään, että miten ne asiat omassa arjessa on ja jos löytää korjattavaa, niin sitten korjailee. Mutta. Just näin. Ja terveisinä ehkä semmoiset, että kaikille nastaa loppukesän jatkoa. Yes, mahtavaa. Ja Toni tosiaan pääsee kuulemaan ainakin tuolla Maikkarin lähetyksissä, jos liigaa seuraa. Pakko kysästä vielä tässä vaiheessa tämmöiset nopeat veikkaukset, että nämä on hyviä. Kuka voittaa liigan tulevalla kaudella ja kuka voittaa pistepörssin tulevalla kaudella? 16 jengiä. Ja nyt pitää päättää mestari ennen. Joo, heität lonkalta mestari siitä. Onko Tappara vielä? No, Tappara on, siis nehän on väkisin 4 joukossa. Mä toivoisin tietysti, mulla ei minkäännäköistä tunnesidettä yhteenkään seuraa. Mä toivoisin, että mestari vaihtuu. Se on jopa todennäköistä, koska siellä on 15 muutakin joukkueet, mutta vaikka Saipa voitti ton pitsiturnauksen, ne ei, mä jotenkin, ehkä mä sanon sit Ilves. Olisiko tää Ilveksen vuosi nyt vihdoin sitten? Sitä on odotettu sielläkin niin, nimenomaan. Mutta Ilveksen joukkue näyttää tässä aika hyvältä. Ja isot odotukset Tommi Niemelä ekaa kautta päävalmentajana. Pistepörssin voittaja, tulisiko kuitenkin sekin Tampereelta? En tiedä, Joonas Nättinen pyörii mielessä. No, Jori Lehterä IFK:sta yksi vaihtoehto, koska hän oli jo viime kaudella aika korkealla. Siinä tulee pyörittää ykkösyyveitä. On kyllä tosi paha sanoa. Sitten kun tässä on niin paljon vaihtoehtoja, en ole vielä ehtinyt kaikkiin joukkueisiin tutustumaakaan, mutta Kärpissä on tosi paljon hyviä pelaajia. Mä sanon Jori Lehterä, mulla ei nyt tule muuta mieleen. Hyvä vastaus varmasti sekin. Joo. Sen verran pakko kysästä vielä, kun ammattilainen on asialla, niin juuri tällä viikolla uutisoitiin, että Valtteri Filppola tulee Mestikseen, mikä on varmaan yksi hienoimmista urheiluteoista hetkeen. Niin tekeekö Valtteri Filppola yli piste per peli Mestiksessä? Toi on hyvä kysymys. Hän teki tosiaan vuoden mittaisen sopimuksen ja siinä oli se, että tiedotteessa jatkaa seurassa vielä, niin kuin tulee ainakin osa omistajaksi. En lukenut niin tarkkaan sitä uutista. Ensinnäkin toi on hieno juttu mun mielestä niin kuin, suomalaiselle lätkälle, mutta ennen kaikkea niin kuin Jokereille ja Mestikselle. Niin kuin varmaan siis kaikkien aikojen kovin pelaaja Mestiksestä. Kyllä. Tietysti joku voi sanoa, että silloin työsulkuvuoteen Kalpas pelasi toi Kapanen ja sitten Hartnell. Joo, jonka toi mukanaan silloin Kuopio. Mutta hieno juttu, tuleeko pelaa piste per peli? No mä väitän, että tulee. Mutta sitten se, että kuinka monta ottelua hän tulee pelaa kauden aikana, se on ehkä, tuleeko vetää koko runkosarjaa. Mä en tiedä siis yhtään missä kondiksessa Valtteri Filppola on, mikä hänen loukkaantumishistoriansa niin kuin tässä on. En ole hänen uransa silleen muuta kuin pintapuolella seurannut, kun on pelannut ulkomailla, mutta jos sä kysyt, että tekeekö piste per peli yli, niin tekee. No niin, jes. Sieltä löytyy vastaus tähän.
Kiitos tosiaan, että oot katsellut ja kuunnellut jakson. Kiitos Toni, että oot ollut mukana. Kiitos Aleksi kutsusta. Sain sut mukaan ja mielellään teen jaksoja uudestaankin sun kanssa. Aina saa soitella. Silloinkin kun on lomalla. Niin. Hyvä. Turvakästi on aina aikaa. Okei, no niin, hyvä. Eli sillä on aina oma slottinsa siellä. Joo, koitetaan siihen mennessä saada tää Vissy-yhteistyö toimimaan. Jes, just näin. Hyvä. Hei, kiitos tässä vaiheessa ja jatketaan seuraavan jakson parissa. Moi moi.